Tervetuloa Kaikki rahat menee podcastiin 4. jaksoon. Tätä jaksoa sponsoroi Completos Finland Motorsport. Videon kuvauksesta löydätte linkin, jota kautta tilaamalla tuette näiden haastattelujen jatkuvuutta. Ja kun käytätte alennuskoodia kaikkirahat20, saatte tilauksenne ilman postikuluja, ja silloin ne ei mene ihan kaikki rahat. Tämänkertainen vieras on muun muassa VRC2 Pro-luokan maailmanmestari ja tähän mennessä nuorin MM-rallissa palkintokorokkeelle noussut kuljettaja. Hän on Toyotan VRC-tiimissä ajava Kalle Rovanperä. Tervetuloa Kaikki rahat menee haastatteluun. Kiitos. Halusin sut siksi tähän, että oot semmonen enemmänkin automies myös kuin pelkkä kuljettaja. Sulla on noita harrastevehkeitä ollut ilmeisesti pienestä asti vähän kaikenlaisia ja niistä halusin sitten paljon tuossa jutella myös niinku työohjeessa. Ja vähän siitä ensin, että mistä nyt alun perin on niinku lähtenyt innostus autoihin, että onko esimerkiksi isällä jotain osuutta tähän asiaan vai mistä se on niinku alkanut? Että... No joo, kyllähän siinä iskellä on totta kai osuutta ollut, kun se on niin pienenä lähtenyt, että ensimmäisen kerran varmaan peltoautolla ajoin 6-vuotiaana tässä meidän kotipihassa aloin opettaja autolla ajamista ja sitten ajettiin ihan perusrälläilyä ja jäällä ja sitten tuli ensimmäinen ralliauto ja sen jälkeen niitä on sitten ruvennut olemaan ralliautoja ja peltoautoja vähän siellä sun täällä. Minkä ikäisenä tuli ensimmäinen ralliauto suurin piirtein? Se oli vuosi ehkä siitä, kun ajettiin eka kerran. 7. Varmaan täytin 8 silloin sinä vuonna justiin, kun tuli se ralliauto. Sieltä taitaa olla vähän videoitakin olemassa tuolla. No on, sieltä on videoita. Joo, ne on kyllä hauskaa, olen katsonut niitä muutamakin kertaa. No. Ihan mukava katsella niitä. Mikä se ensimmäinen tommonen niinku tieliikenneauto? Minkälainen sulla oli? Kortin, kun mä sain silloin erityisluvalla 17-vuotiaana rallihomman takia, niin sitten tosta meidän V70R-valvosta tehtiin mulle sitten auto. Ja se oli niinku semmonen ensimmäinen oma auto, millä sitten liikenteeseen pääsi ajamaan. No mites sekään ei ilmeisesti vakiona kelvannut sekään? Ei oikeastaan. Jotain pientä puuhasteltu senkin kanssa ilmeisesti. No joo, onhan siihen vähän kaikkea tehty, että suunnitelmissa nyt on vähän enemmän vielä, mutta perusalusta vaihdettiin ja sitten vähän putkistoa ja ohjelmointia ja semmoiset perushelpot jutut ja sitten yliteipattiin vielä se eri väriin. Okei. Että se oli semmoinen perus harmaa, niin se ei ollut ehkä ihan niin hyvä väri, mitä olisi voinut olla, niin teipattiin punaiseksi ja niillä nyt on menty ainakin tähän asti ja sitten on vielä tekniikkaa tulossa jotain. Sulla on edelleen se? Joo, kyllä. Joo, ei ole niinku ollut tarve aina hävittää niitä laitteita vaan? Ei oikeastaan, kyllä mä veikkaan, meillä on ollut uudestaan asti se auto ja se seisoi tuossa monta vuotta, niin sillä mä otin se ajoon, kun se oli niin vähän kilsoja. Joo. Kyllä se varmaan säilyy aika kauan meillä. No niin, mielenkiintoinen nähdä tulevaisuudesta, mitä kaikkea siihen kerkee laittaa ja tehdä. Että kyllä. Tykkää tehdä itsekin ilmeisesti. No joo, jonkun verran, että nyt on työhommia takia jäänyt vähemmälle. Niin vähän tulee oltua kotona ja sit kun on kotona, niin haluaisi enemmänkin just ajaa ja nauttia niistä, niin sitten on joutunut vähän turvautumaan muiden tekeleisiin, mutta onneksi on nyt hyviä kavereita tossa, ketkä on ottanut ja tehnyt. Joo, se on kattonut itsekin, niin tuntuisi olevan siellä semmoinen porukka, mikä jeesaa niissä hommissa. Että ei se varmaan, jos tulee tuolta kilpailureissulta, niin ensimmäisenä huvita lähteä vetämään haalareita päälle ja vaihtaa kaikkia autoa siihen välttämättä. Että eipä oikeastaan. Jos pääsis ajamaankin sitten niille ja nauttimaan tosissaan. Että... Niin, kyllä. Mitäs kaikkia muita noita tieliikenneautoja sitten Volvon jälkeen, niin sulla oli muistaakseni käytti Skoda aikaa? Joo, Skodalta oli Super P Sportline ja käyttöautona ja sitten on ollut S13 Nissan ja sitten toi RX-7, mikä on edelleen ja niitä on ollut tieliikenteen ja sitten on ollut talvella tollasia linttapemareita sun muita, mutta ei mitään ihmeellisempiä sitten ollut kuitenkaan tieliikenteessä. Mites nyt sitten esimerkiksi toi RX-7, niin mistä ihmeestä? Mistä semmonen ajatus, että semmonen nyt? No sehän lähti kun tutustui Jyväskylässä uuteen kaveriin tutustui ja sitten hänellä oli semmoinen RX-7. Mä en ollut ikinä niinku varmaan livenä nähnyt sellaista
Olit kuitenkin tiesit, että semmoista, joo. Tiesin joo, ja tiesin suunnilleen vähän minkälainen tekniikka niissä on. Ja sitten se sanoi, että no käydään ajamassa silleen. Joo. Käytiin ajamassa ja kyllähän se vankkeli Kärpänen puri heti, että semmonen oli sitten... Semmonen oli heti niinku hommattava. Niin, semmonen oli heti saatava. Ja... Löytyykö helposti? No itse asiassa löytyi jo. Yksi oli Suomessa semmonen, eipä niitä kauhean monta ollut vaihtoehtoja ja tuli sitten se hommattua ja jälkikäteen olisi voinut ehkä vaikka uittaa Japanista tai jostain vähän eri lailla tehynkin, mutta se nyt on jatkojalostuksessa meillä ja kyllä siitä varmaan jossain vaiheessa ainakin hyvä tulee, että se nyt on ylimaalattu ja ulkoisesti se on ainakin jo ihan hyvässä kunnossa. Että. Joo, itsekin näin se aika semmoisella pikaisella aikataululla sai kaikennäköisiä muutoksia heti, että sekin näytti olevan semmoinen juttu, että sekään ei kelvannut semmosena kun se tuli, että siihen piti ehdottomasti kaikennäköistä puuhastella. Ja... Joo, kyllä se yleensä on, että vähän kaikissa laitteissa on ollut, että pitää aina jotain tehdä, että se on vähän oman näköinen. Joo, totta. Se on kyllä hieno ajatus, että ei ole tyydytty siihen, että minkälainen se on. Että niin, kyllä. Sullakin on varmaan sit työn puolesta se, että siihen ei paljon vaikutella, että millä siellä ajetaan. Että... Joo, ei siellä pysty oikein vaikuttaa. Ja... Oletko ehdottanut koskaan, että jos tuohon on vähän tuommoista vannetta tai muuta? Ei ole tarvinnut ehdottaa kyllä, kun vastauksen tietää. Joo. se on aika yksipuolinen vastaus aina. Joo, ymmärrän, joo. Miten se S13, mitä kaikkea siinä? Tuliko se valmiina semmosena vai puhasteltiinko senkin kanssa sitten? No kyllähän siihenkin jotain tehtiin, mutta se tuli sellaisena. Se oli itse ensimmäinen tommonen niinku JDM-auto ikinä. Joo. Ei ollut mitään hajua niistä. Onko JDM-autot nyt sitten semmonen juttu sulle, että ne niinku kiinnostaa? No joo, onhan ne silleen aina ollut ja totta kai sitä enemmän ollut aina driftingiä ikinä. Mä ostin se vähän niinku sitä varten, että se oli kilvellinen kuitenkin. Mutta sitten se oli CA:lla ja se ei ollut ihan paras tekniikka siihen hommaan. Niin driftaamiseen? Niin mä ostin sen niinku se oli ihan katuauto ja semmonen siisti, mutta sitten sitä heti laitettiin kupit sinne ja kaiken näköistä ja sitten paittiin luisua sillä ja sitten tein sen virheen, että kävin kokeilemaan kilpuridrifteriä ja sitten piti hommata sellainen kilpuri, että ei se enää katuautolla ollut sitten niin hauskaa. Että... Mistä ensimmäinen kokemus tuohon kilpuridrifteriin? No itse asiassa Pihlavan autoa kävin kokeilemaan ihan ekaa kerran just silloin, kun oltiin ajamassa sillä Nissanilla ja CA. Leikkasi sinne radalle, taisi leikannut, mutta hajosi ja sitten kävi ajaa pari kierrosta ihan vaan nopeasti, mutta sitten kunnolla pääsin kokeilemaan Mättälän Niko-autoa ensimmäisen kerran ja se oli kyllä virhe, mutta se oli siistiä, että Nikoakaan en edes tuntenut. Oltiin aikaisemmin puhuttu, että joskus voisi käydä ajamassa hänen autoa. Ja sitten laitettiin viestiä, että missä se onnistui, että nyt pitäisi päästä niinku kokeilemaan. Sitten mentiin, olisiko se ollut Botnialla radalle.comin päivät, Niko oli siellä ajamassa ja niinku ihan kisaa ja sitten mä menin sinne kypärän kanssa vaan, että pisäis vissiin ajaa ja Niko sanoi vaan, että no ei tässä nyt ole enää vapaa-ajoja, että me niinku hänen pro-luokan harjoituksiin. Sitten mä sanoin, että eikö sun kannattaisi kuitenkin reenata kisaa varten, että mä halua sun niinku reeniaikaa viiä. Niin, Niko sanoi, että ei se mua haittaa, että sinne vaan. Niko ajoi yhden kierroksen, sitten istuin kyyvissä ja sitten uudestaan line-uppiin jonoon ja vaihtiin kuskia ja en ollut ajanut sillä autolla niin metriäkään. Ja aika hieno tilanne. Sitten siitä oli vaan line-upista se 200 metriä entryyn matkaa ja siinä vaan äkkiä kokeili, että miltä se tuntuu nopeasti ja ei siinä mitään käkkäristöpelit vinoa ja driftailin sen ekan kierroksen siitä ja Niko totesi vaan kyvistä, että näyttäisi homma hoituvaa, että anna mennä lisää vaan. Ja... jatkoit vielä vähän siinä päästä kokeilemaan. Siinä ajettiin pari kierrosta lisää sitten ja sen jälkeen se sitten puri oikein kunnolla, että kyllähän tämmöinen kilpuri olisi melkein saatava. Oho, kyllä. Eli oli harjoitusvetoja, mitä ajoit Nikon puolesta periaatteessa. Joo, niissä ihan yleisessä harjoituksessa oli ajamassa ja ihan kylmiltään siitä ja ne meni ihan hyvin. Ja ei kuitenkaan tullut Nikolta semmoista kommenttia, että ajaa vaan kisasuorituksetkin hänen haalareissa ja autolla. Ei tullut, että kyllä mä ihan varovasti aloittelin, mutta kyllä sieltä katsomasta ainakin porukka sanoi, että meni ihan hienosti, että voisi ajaa vaikka lajittelut samaan syssyyn siinä. Että. Joo. Mitä tykkäsit Nikon autosta? Se oli varmaan sillä V8-tekniikalla silloin jo. Joo, oli ja tykkäsin kyllä. Olen ajanut
sen jälkeen, onkohan mä kokeillut sitä sen jälkeen kertaakaan, mutta kyllä se on varmaan Suomen parhaita autoja, tai on varmasti, ja ihan niinku, mitä totta kai itse paljon kilpapuolelta tuolta rallipuolelta, kun paljon osaa analysoida autoja ja kaikkea, niin kuin, miten kaikki toimii videoltakin, niin kun katsoo ulkoapäin sitä Niko-autoa, niin kyllähän se toimii hienosti, että se on tehty niin kuin kunnolla ja tosi kilpailukykyinen auto, että tykkäsin kyllä, se oli tosi makea tekniikka. Joo, kyllä joo, itsekin on kyllä hienon näköinen ja tykkään, ja kävin tosiaan tuossa Nikon luona pyörähtämässä, ja se on kyllä, tykkään kyllä kovasti, ja soundimaailma on kyllä hieno. No, se on ihan järjetön se moottori kyllä. Joo, se kyllä on hieno, tykkään kyllä kovasti, ja oli ilmeisesti sunkin mieleen siinä. Joo, oli. Miten sitten siinä puri driftikärpänen, ja oliko laji kiinnostanut muuten aikaisemmin, niin kuin ootko seurannut tai muuten ennen sitä S13 hankkimista, koska se ilmeisesti hommattiin sen takia, että sillä voisi käydä vähän kokeilemaan. Joo, no siis kyllä se oli kiinnostunut kauan. Ja niinku siitä oltiin jo varmaan 14-15-vuotiaasta asti oltiin puhuttu, että jonkun suomalaisen drifteriä pitäisi käydä kokeilemaan. Kun mä olin ajanut niinku simulla driftiä ja ihan huvikseen ja aina olin niinku halunnut ajaa driftiä, niin kokeilla. Kun tiesin, että tykkään siitä ja niinku tiesin, että tuun tykkää ja osaan ajaa. Ja sitä piti sitten kauan kokeilla, mutta ei ikinä tullut sitä hetkeä. Että kyllä varmaan pari kesää ennen sitäkin jo, mä muistin jonkun kanssa puhuttiin, että jos pääsi kokeilemaan, mutta se ei sitten onnistunut. Ja sitten sen takia kävin sitä kokeilemaan ja sitten ostettiin se oma kilpuri. Joo, eli silloin tuli se S13 koppaan rakennettu punainen. Joo. Punainen. Paljon sulla oli ikää silloin? Tuliko se 18 kesällä? Tuli varmaan 17. Eli 17-vuotiaana. Joo. Mistä löytyi se S13? Ja se löytyi ihan itse nettiautosta. Silloin ruvettiin niinku etsiä kilpuria. Muutama aihiokin. Eli valmista kilpuria käytännössä? No joo, ei ollut oikeastaan väliä. Se oli muutama aihiokin katoin, mitä porukka mulle ehdotteli ja mitkä olisi joutunut itse tekemään loppuun. Joo. Et sekin olisi ollut kyllä vaihtoehto, mutta se sitten löytyi toi. Ja mitä nopeasti kyselin, niin hinta oli hyvä. Kaikki kehuu, että se on toimiva auto, että sillä on ajettu kovasti ja tekniikka on, niin on todettu toimivaksi, että se on ihan kilpailukykyinen auto. Ja se oli niin halpa, että sit soitin vaan, että me tullaan hakemaan se pois, jos se on niin semmoinen niin kuin pitää. Ja semmoinenhan se oli. Ja se oli vähän kesken jäänyt, kun sitä oli niin kuin rakennettu vähän uuteen versioon. Ja myös sitten rakenneltiin se loppuun. Alallahan Jorma lähti siihen projektiin mukaan rallipuolelta. Okei. Rallipuolelta ja lähtikö ihan niinku pienellä houkuttelulla vai pitikö suostella enemmänkin? No yllättävän pienellä lähti, että Jorma on mun perhetuttu ja vähän mua niinku vanhempi kaveri noita rallihommia tehnyt yöt ja ajat ammatikseen ja sitten sitten se innostui yllättävän paljon siitä ja lähdettiin Jormun kanssa hakemaan sitä autoa. Ja niin, lähti mukaan? Joo. Okei. Käytiin hakemaan auto pois ja sitten Jormu rakenteli sen siinä loppuun ja teki muutoksia, mitä pyysin ja tiesin sitten kyselin, mitä pitää tehdä, että se on hyvä. Ja sitten siitä tuli kerrasta niin kuin hintaan nähdä niin todella kilpailukykyinen auto. Että mistä asti se piti käydä hakemassa? Se on tuolta Pietarsaaresta. Joo. Grankullan Victoria vanha auto. Niin. Okei. Ja sitten siinähän oli nyt muistaakseni Toyotan V8 ahtimella. Oliko näin? Joo, yksi Utsita ahtimella. Joo, paljon siinä oli voimaa, muistatko yhtään? Kyllähän me käyttiin se uudestaan nyt penkissä ennen viime kesää vielä, kun se mulla oli, niin mitäköhän mä nyt sanoin sitten hirveästi valehteli. 6,5 700, mitä siitä tuli ja 9,5 nyt on. Joo. Tai jotain semmoista se oli, että kyllä. Vääntö oli hyvä, huipputeho olisi saanut olla vähän lisää varsinkin kun ruvettiin ajaa pehmeillä semillä, mutta niin kuin tosi helppo ja kilpailukykyinen auto kyllä. Joo, se on hauska kuunnella näitä driftereiden vääntö- ja tehokäyriä, kun puhutaan yli 600 hevosvoimasta 900 newtonin vääntöä. Ja pitäisi olla vähän lisää aina. Että se kuulostaa kyllä hauskalta, mutta toisaalta ymmärtähän sen, että pyörän pitää sutia koko ajan. Ja sullakin oli niinku heti, oliko ajatus heti alussa, että pitää päästä silläkin kilpailemaan, vai oliko se aluksi, että kunhan käyn kokeilemaan vai? No ideana oli lähinnä just se, että mä ostan sen niinku höntsäautoksi.
Joo. Että niinku, että ei ole tarvetta kilpailla. Mutta sitten totta kai kun ajattelin sitten motoparkkiin, kun se oli just ennen silloin 18 vuoden ralleja, että siinä niinku, mulla oli silloin kesätauko, että Joo. sinne pääsisi niinku ajamaan. Mä ajattelin, että jos lähtisi vaan niinku ajaa, kun siellä on niitä vapaa-ajavuoroja näitä. Ja no, Nikohan sitten houkutteli, että osallistut kans sitten siihen kisaan. Ja mä vaan, että no, että kyllä niinku tandemi houkuttelisi, että se olisi niinku kivempaa itsellekin. Että miksei. Ja sitten mä että no Pro 2 ja Niko että ei kun Prohon vaan. Että kyllähän sä siellä, että niinku varmasti pärjäät. Ja mä sanoin, että no en mä nyt tiedä viittiinkö sinne lähteä kuitenkaan ihan, kun ei ole ikinä ajanut niinku ties, miten niin periaatteessa toimii niin kilpailutilanteessa se homma. Ja ymmärsinkö näin, että tandemia ei tullut ajanut ennen tätä ikinä? En ollut ajanut, joo. Joo, tiesit kuitenkin, mistä on kyse. Tiesin, mistä on kyse, ja niin tiesin sitä, että se on varmaan vielä hauskempaa. Et tiesin sen kyllä, mutta sitten Niko sanoi, että sinne vaan Prohon ajamaan. Ja no siitä me lähdettiin sinne ihan äkkiseltä. Autoa tehtiin vielä edellisenä iltana, että menee katsastuksesta läpi ja kaikkea tollaista, mutta kyllä sitten sinne lähdettiin ja ensimmäistä kertaa siellä sitä ajettiin kunnolla, että en mä ollut ajanut sillä autolla kerran ennen sitä. Että niin kyllä. Sait hommattua kaikki, siellä sait kavereita jeesaa sinne varikkoporukkaan ja renkaat ja kaikki ilmeisesti aika lyhyelläkin aikataululla, että piti hoitaa asioita. Että joo, onnistui kyllä tosi hyvin, että sinne lähti just Jorma mukaan ja isä lähti mekaanikoksi ja sitten lähti muutama kaveri siihen kanssa. Se oli kyllä siitä hauskaa, että kyllä ne kaikki lähtee ja hauska nähdä, että vanhat hemmotkin innostuu, että nekin lähtee, että se on ihan normaalia enää nykyään. Niin, ei kaikkiin tommosia jaksa tehdä, kun nekin on niin kauan kaikkea tehnyt, mutta oli hauska nähdä, että nekin innostui, että lähti mukaan. Olisiko se sitten ollut heillekin vähän semmoinen, että ne ei ole aikaisemmin ollut? Niin totta kai kaikille uusi juttu, että lähtee vähän katsoa minkälaista se on. Joo, mitä tykkäsit, mulla on semmoinen käsitys, että siellä varikolla toimii hirmu hyvin kaikki, tai silleen kaikki on yhteistyössä ja kavereet keskenään paljon. Oliko sullakin semmoinen fiilis heti, että otetaan lämpimästi sinne vastaan? Että joo, kyllä siitä semmoisen fiiliksen sai heti, ja totta kai tuolta kilpailu rallipuolta, kun itse tulee, niin on siellä aika rento meno verrattuna niihin hommiin, että joo, varmasti on ihan erilainen. Niin, kaikkia autetaan ja kaikki on kavereita keskenään, niin kyllähän se oli silleen hienoa sinne lähteä, että heti pääsi vaikka ei ketään tuntenut, niin kaikki heti auttaa ja kaikki onnistuu, mitä tarvii. Niin, tässä tapauksessa oli varmaan silleenpä, että ei tuntenut muita ja kaikki tunti sinut. Niin, että kyllä se aika lailla silleen oli. Herättikö se kysymysmerkkejä, kun tulit paikalle, että oliko ihmiset tietoisia siitä, että tuut sinne ajamaan? No oli kai ne suuri osa, että kyllähän ne osallistujat julkaisi silloin. Ei kun hetkinen, nyt muistan itsekin, koska katoin sitä, on ollut katsomassa, siis tullaan kohta tähän, on ollut katsomassa tässä on ensimmäistä kilpailua motoparkissa. Ja muistankin nyt itse asiassa, kun kysyin, niin katoin sitä osallistujalistaa, että hetkinen, nyt täällä on tämmöinen nimi, mikä on vähän outo. No. Ja mutta sitten jostain, olisikohan somesta tai jostain tullut esille, että sulla nyt on tämmöinen höntsädrifteri. Ja odotin innolla, pääsin kattoon ja täytyy kyllä sanoa, että kun ensimmäinen veto tuli sieltä, olin kattoo sitä ja katsoin, että joo, ihan hienot ajolinjat on kyllä. Ja sitten tuli toinen veto ja katsoin, sama ajo, nyt on samaa taas. Tai niin jotenkin oli hauska nähdä, että se on aina samannäköinen se ajo, että se ei, siellä ei ole semmoista hakemista. Että se näytti sitä, että sitä olisi ajanut ennenkin aina pitkäänkin. Että sitä oli kyllä yleisöseurassa oli kyllä mukava kuulla, että onko se toisen rovan perää. Ja on se joo, tuolla punaisella ajaa. Ja sitä oli hauska siellä. Joo, varmasti. Silleen seurata ja katsoa. Ja miten se kisatulos siinä, ensimmäinen kilpailu, kuis kävi? No siis sehän meni silleen ihan niin kuin motorsport hengellä, että lauantaina ajettiin silloin sateella ja kaikki toimi ihan hyvin, mutta sitten lauantaina kun oli kuivaa, niin meillä tuli ongelmia ohjauksen kanssa. Se ei riittänyt, se ohjaus tehosti ja se keulaosat oli vähän huonot, se takkuili ihan hullusti ja vähän kuivalla heti aamusta vedin pari kertaa suoraan pusikkaan, kun meni rattiumiin. Ja pojat vaihtoi siinä sitten. Nikolta saatiin uusi hammastanko. Joo. Jäbät vaihtoi hammastanko ja mä en nähnyt mitään reeniä. Meillä meni aamureenit ohi se hammastangon vaihtaessa. Ja no ei siinä mitään. Sitten ajoi ehkä pari vetoa ennen lajitteluita. Ja no sitten lajitteluthan voitettiin. Joo. Taidettiin voittaa kummatkin Pro 2 ja Pro-lajittelut. Tuli tosi hyvät pisteet ja no eikä siinä mitään, se on mulle ihan normihomma, että
Jos sanotaan, että ajan näin, niin mä ajan. niin kyllä. Sehän on rallikuskille helppo. Näytetään, että tälleen pitää rataa ajaa, niin silleen me ajetaan. No niin, toive toteutetaan. Niin, kyllä. Että se on niinku, sinänsä meille se on helppo, kun me tehdään sitä joka mutkaa. Niin. Kartturin nuoteesta. Että niin kyllä, ohjeen mukaan. Niin, kyllä, että se meni tosi hyvin silleen ja ohjaus oli vähän niin ja näin, mutta kyllä sen kanssa selvisi, välillä vähän jumitteli. Ja no Pro 2 tuli sitten voitto, kun piti ajaa 225 pyörällä. Mutta siinä oli se ongelma, että me ei oltu ostettu semislikseen ollenkaan. Okei. Koska mä niinku en lähtenyt sinne ajaa kilpailuun. Niin oletus ei ollut, että en lähtenyt niinku silleen voitosta ajaa, mutta totta kai aina kun laittaa kypärän päähän, niin voittohan on aina mitä tavoitellaan. Mä oon niinku tosi kilpailuhenkinen, varsinkin autolla jos ajaa. Mä en niinku oikein muuten, vaikka ajan muitakin lajeja paljon, mutta autolla on jotenkin semmonen, että on semmonen hullun kilto silmissä aina. Niin, että aina olisi niinku halu voittaa. Että niin, tai ei kannata ajaa, jos ei pysty voittamaan. Okei, joo. Ja sitten haettiin siviilipyörällä sitä Prota. No se meni ihan hyvin, mihin me nyt päästiin top 8 asti. Ja sitten oli, että nyt on niin nopeita autoja vastassa, että täytyy saada semiä. No sitten me oltaisiin saatu yhdet semit sieltä, mutta Nikolta oli semit loppu. Niin mä sitä annoin Nikolle, ne oli vähän niin kuin sille luvattu jo, niin sanoin sitten, että aja saa vaan, että kyllä mä nyt noilla selviän. Ja no sittenhän se meni top 4 vai missä me tiputtiin. Joo, kyllä. Ei pysynyt enää perässä mitenkään. Yritin leikata linjaa, mutta ei se näytä enää hyvältä sitten. Ei vaan kerennyt. Joo, ei se siinä on jo aika iso ero sit siihen, että kun pystyy menemään vauhtiin. Että joo, kyllä se semisliksissä on huima ero siihen siviilipyörään, mutta siihen näin meni ihan hyvin, että kyllähän se harmittaa, kun ajon puolesta olisi voinut taistella voitosta. Joo. Voitosta ihan helposti, kun olisi semiä ollut, mutta kyllä se jää vähän kismittää. No joo, varmasti joo, mutta ei se, kyllä se oli kyllä hieno nähdä ja hauskaa, että tulit ajamaan ja oli niin mukava seurata sitä, että minkälaista se ajo on. Ja niin kyllä joo, tuli paljon tykkäyksiä muiltakin, että hyvä, niin kiva, että tuli vähän muualtakin kuskeja ajamaan ja vähän erilaista piireistä. Miten oliko heti siellä, kyselivätkö, että tuutko uudestaan ja minne seuraavaksi? No joo, kyllähän siellä sitten oli heti, että milloin seuraavan kerran ja silloin ei ollut sitten mitään aikomusta, että seuraavan kerran jos tulee, niin sitten pitää olla autokunnossa ja sitten pitää olla semisliksiä niin, alla kyllä. Ja kaikkea. Eli heti oli selvää se ensimmäisten kisojen jälkeen, että semi pitää saada alle ja vauhtia paljon. Ja niin se, että sitten kun ajetaan, niin sit pitää pystyä kilpailemaan. Kyllä. Tai pitää olla kilpailukykyinen. Että se on vähän itselle vaikea, vaikka tommoseenkin driftikisaan lähtee just silleen, että se ihan sama onko eka vai vika, kun on hauskaa. Niin. Mutta mä en vaan pysty pitää siitä kiinni siitä periaatteesta. Että se on sitten kun lähtöviivalla on, niin se on niinku kyllä ymmärrän. Se on sitten aina pakko voittaa. Että joo. Että se on silleen vähän ärsyttävää itteä kohtaan, ettei aina pysty niin paljon nauttimaan siitä. Niin, että pelkästään vaan siitä hauskapikosta sitten. Niin. Mutta oot käynyt vähän tommosella höntsäpäivilläkin välillä ilmeisesti ajelemassa ja pitämässä ihan hauskaa, missä ei niinku kilpaillakaan. Että joo, kyllä. No ne on sitten parempia siitä, kun ei ajeta sijoituksesta, niin sitten pystyy höntsäilemään, että sitten sillä ei ole väliä. Että sitten voi vähän ajella miten huvittaa välillä, että se ei menekään ihan linjojen mukaan, vaan mennään omien linjojen mukaan. Niin, ja sitten pystyy vähän kikkailemaan. Miten oliko muita kilpailuja, kävitkö sillä ajamassa? Joo, sitten ajoin viime kesänä se JKL Drift King. Joo. Se oli ainut kisa sitten mitä ajoin, mutta siihen nyt oli sitten vaihtu keulaosat ja ne en mä nyt ollut motoparkin jälkeen sillä autolla ajanut ennen sitä Jyväskylän kisaa, kun varmaan kerran siinä välissä. Ei nyt hirveästi tullut ajoa. Niin kyllä. Mutta oltiin vaihtu Wisefab eteen ja tehty se ohjaus. Muuttuisi mielekkäämmäksi silloin? Muuttu se joo, kyllä siitä parempi tuli ja sitten semia ostettiin sitä kisaa varten ja oltiin silleen niin kuin vähän valmiimpia siihen ja sehän oli ihan kiva viikonloppu kanssa, että lajittelut meni hyvin, voitettiin ja sitten tuli autoon taas vähän ongelmia, kaasuläppä hajosi ja sitten kaaviossa heti sitten hölmöilin sen kaasuläpän kanssa ja siinä oli vähän niin ja näin ne tuomarit ja puutukset. Ja tipuin sitten heti ekassa. Että joo. Mutta hauska tapahtuma ilmeisesti. Itse en sinne päässyt paikalle, mutta porukka oli vissiin aika hyvin. Ja se oli tosi siisti kyllä, että se tuotiin Jyväskylään ja paljon porukkaa ja semmoista, millä ei mitään hajoriftingistä, eikä varmasti olisi lähtenyt katsoa. Että monet tuli kehua, että onneksi tultiin, että näki niinku uutta lajia ja hieno näyttävä lajihan se on. Tykkäsivät sitten. Niin, kyllä. Joo. Ja onhan se tosiaan semmoinen, jos ajetaan varsinkin tommonen kaupunkikilpailu, niin onhan se semmoinen yleisöystävällinen ja se
silleen, että siinä ollaan lähellä sitä ja Niin, siinä kyllä. näkee sen koko suorituksen niin kuin aina. Kyllä, jos vertaa- on se intensiivistä silleen, kun se tapahtuu siinä 20 sekunnin aikana kaikki aina. Niin, kyllä, joo, se on semmoinen lyhyt, että jos vertaa vaikka rallin kattomiseen ja siellä ollaan paikan päällä kattoon, niin siinä ei kovin, suorituksen kesto siinä, minkä näkee, niin on suurin piirtein ehkä sama aika, mutta se... Ei tee ihan niinkään pitkään aina nähdä. No joo, ei muutama oikein se- pitkältä suorilta, jos katsoo, mutta se, että sitten se koko kilpailusuoritus on paljon pitempi kuin se, minkä siinä näkee, että... Kyllä. Se oot käynyt tuolla Japanin maallakin pyörähtämässä. Sielläkin jossain haastattelussa kuulin, että ihmiset ihmetteli jälkikäteen, kun oli ollut Japanin Ebisulla jotain pikkukisoja ilmeisesti, ja sitten siellä oli ollut pari suomalaisen nimeäkin, ja sinun nimikin oli ollut siellä, että minkälainen reissu tämä Japanin reissu? No, mä oon pari kertaa nyt käynyt siellä, ja mulla on siellä Ebisussa on Easytech 100 Chaseri. Joo. Chaseri Ebisu-autona, ja eka kertaa lähdin Vehviläisen Mikon sinne KPC IDM Tourille. Joo. Sinne lähdin ihan itekseen 3 viikon reissuun, ja niin sitä ennen hommasin totta kai auton. Ja se on niin kuin etukäteen ostettu sinne jo. Joo, se oli se auto siellä jo. Ja joo. Saako niitä jostain katsottua etukäteen, mistä se niinku... Joo, jos sieltä niinku Ebisusta haluaa ostaa auton, niin siellä on se Power Vehicles. Että niillä on ihan omat nettisivut, mistä niitä autoja tulee aina. Joo. Kun ne tekee niitä valmiiksi, tulee niinku uusi varasto aina autoja, ja niitä voisit ostaa. Ja sitten Facebookissakin on ryhmiä, mistä voit sitten ostaa niitä autoja, mitkä on jo Ebisussa. Joo. Sitten, että ihmiset myy niitä toisilleen. Eli sinne ei tarvitse roudaa mitään autoja mistään, että se niinku siellä voit ostaa paikan päältä sieltä ja mennä suoraan ajamaan. Se on valmiina siellä ottaa. Sä voit niitä pyytää tekemään siihen, mitä muutoksia haluat. Joo. Haluat ja niinku sitä voi muuttaa ja ne tekee siihen, mitä tarvii, ja se on valmis siellä. No pyysitkö mitään muutoksia etukäteen vai kelpasko tää kerrankin vakiona? No kyllähän mä siihen keulaosat ja kaikki silloin ostin, ne ei ollut siinä ja ne ei kerennyt siihen ekaan matsuriin tulemaan, että mä joudun sen ekaan matsuria ja ihan vakiokeulalla. Se oli siitä vähän tylsempi, ei ihan niin iso kulmaa saanut. Joutui vähän varovaisempi olemaan, mutta siis ihan yhtä hauskaa silti siellä oli. Ja sitten oma auto oli itse asiassa, siellä on se niinku ulkomaalaisille, mihin japanilaiset ei saa osallistua, niin siellähän on niinku driftingkisa matsuri-aikaa. Ja no siihen osallistuin kanssa, mutta oma auto oli kytkimenvaihdossa. Niin en päässyt silleen, että sitä jo just Miko autolla ja sen kisaa ja kaikkea tollaista, että siellä viikkoa höntsäillään ja ajellaan ja sitten se huipentuu siihen matsuriin. Joo, kerrotko vähän siitä matsurista, minkälainen tapahtuma? No, sehän toimii silleen, että siellä viikkoa ajetaan ja sitten kun ennen matsuri alkua, niin se pitää niinku tyhjentää ne varikot ja kaikki. Joo. Että jos sulla on viikko ollut siellä varikko, niin se pitää tyhjentää, pakata kaikki kamat pois ja autot viedään sitten semmoiselle yleiselle parkkiksille sinne. Ja sitten se toimii silleen, että aamulla aukeaa joskus, en mä muista 6:00 vai milloin se aukeaa ne portit. Että kaikkien pitää olla ulkona, että sä et saa varata sitä ennen niinku paikkaa, että kaikille on sitten sama mahdollisuus saada niinku paikka. Kun niinku varikkopaikka ja kaikki radat tulee täyteen. Niin sitten sinne tulee niinku paljon paikallisia ja kaikkea. Siellä on monta tuntia jonotetaan porttien takana niinku ensimmäiset. Jää jo nukkuu niinku yöllä siihen ensimmäisenä. Ja sehän on niinku Suomessa ämpärin jonotus. No vähän sama homma. Ja sitten siitä lähdetään portit aukeaa, niin ajetaan vuokra-autolla kaasupohjassa sinne omalle höntsäautolle ja siitä niin vehkeet käyntiin. Ja mekin kun oltiin parilla autolla, niin monelta radalta otettiin sitten niinku varikot ja pentiin varaamaan, että on sitten monella radalla varikot. Ja sitten sieltä varataan varikot ja sitten se on 36 tuntia yötä päivää driftaamista. Että ei kaikki radat ole yötä päivää auki, mutta päivällä on kaikki radat auki ja yöllä on sitten ehkä puolet radoista auki. Joo. Onko siellä koko ajan joku radalla? On. Siellä on aamuyölläkin, niin yleensä ainakin yksi auto joka radalla pyörii. Sitten siinä ajetaan 36 tuntia putkeen syöä ja juoa ja ehkä jossain välissä nukutaan, jos väsyttää. Yötä päivää vetään kaasun poissa siellä ja rengaskoneet ja kaikki taitaa olla yöllä jonkun aikaakin. Mutta silleen just jos käyt tekee illalla renkaat, niin yön ajat niille aamulla sitten niin aamulla uudestaan, kun koneet aukeaa. Oho. Että se toimii ihan hienosti. Niillä on rengasvarasto ja kaikki sieltä voit etukäteen, kun ostat sen passin sinne
matsuriin, niin voit varata mitä rengasta haluat kuin paljon. Ja Joo. siellä on varastot ja sieltä saat omia renkaita aina. Onko se niinku, se on kuitenkin kilpailu vai? Ei oo. Ei, se on vaan siis semmoinen niinku 36 tunnin niinku... Niin, matsuri tarkoittaa se jotain juhlaa tai jotain kyllä niin. japaniksi, niin se on niinku driftijuhla. Se on vaan semmoinen, että siellä vaan ajetaan. Siellähän on satoja autoja varmaan ainakin parhaimmillaan samaan aikaan. Ja samaan aikaan. niin, ja niinku kaikilla radoilla yhteensä. Ja Joo. että siellä saattaa olla 20 auton letkoja mennä. Ja siellä saa hyvää letkaa aikaiseksi. Joo. Sitten siellä tulee aina vähän niittejä ja sitten lähimmästä Uppkaraakesta vähän ostaa osia ja vehkeette kanssa kuntoon. Ja sullakin ilmeisesti Chaserissa jotain turbo-ongelmia muistaakseni tai jotain olisiko ollut? Joo, silloin eka vuonna boost controlleri irtos ja oli pari vetoa, 2 paria ahtoja, niin se vakio turbo sanoo itsensä irti. Ja joo. No ei siinä mitään, sitten sieltä Power Vehiclesiltä kävi ostaa turboja, vaihoin siihen turboon ja homma jatkuu. Eli paikallisen Motonetin hyllystä löytyi suoraan Chaserin sopiva turbo. Niin, tai se oli siltä radalta. Eiku niin, radalla niin, oma. Joo, se on se Power Vehicles, ketkä niitä autoja tekee, jotka niinku omistaa ne rataoikeudet ja ne nykyään, jos ymmärsin oikein tai jotenkin silleen, niin niillä on sitten, kun ne niitä autoja tekee ja sitten kun niitä menee rikki ja niitä hävitetään, ne purkaa ne osiksi. Siellä on hyllyssä JZX:n turboa ja vaikka mitä SR:n turboa ja kaikkia noita, mitä siellä eniten käytetään, niin siellä on melkein kaikkia osia, ainakin jonkun verran. Kyllä. Ja niin sieltä kävi ostaa turboa ja vaihon turboa ja homma jatkuu. Ja nyt viime keväänä, kun oli niin sama homma, piti vähän käydä Uppkaraakesta ostaa uutta välijäähyä ja semmoista, mutta se on kyllä hienoa, niitä löytyy siitä ihan hyllystä, jos löytyy Uppkaraakessakin on uusia osia. Niin joo, sieltä kyllä. Vaan. Ai että, joo, sinne pitäisi päästä itsekin joskus katsoa. On Japanissa kyllä käynyt, mutta en ole siellä käynyt pyörähtää. Että. Kyllä suosittelen kaikille, jos varsinkin autoilusta tai driftingistä tykkää, niin ihan käy katsomassakin vaikka sitä menoa, että se on aika erilaista. Joo, kuulostaa kyllä. Suomessa ei ole tämmöistä driftijuhlaa kyllä vissiin järjestetty vielä missään. Että. Niin, höntsäpäiviä on ollut, mitkä on myöhään auki, että vähän saman tyylistä. Joo. Vähän saman tyylistä, mutta ei se ihan semmoista se menoa kuin siellä. Että. No joo, ei varmastikaan. Kyllä se on. Miten muuten tykkäät niin kuin maasta Japanista silleensä? Että. No tykkään kyllä tosi paljon. Että kyllä mä ekaa kerralla ihastuin vähän siihen maahan, että ihan niin kuin tällaisena autoharrastelijana, niin kyllähän se on niin erilaista ja niin siistiä kaikki, että just niin kuin kaikki osaat ja kaikki on siellä, mitä täällä aina haaveillaan vaan, että niin, tuleeko 2 kuukauden postilla koskaan kotiin. Ja sieltä niitä voi vaan käydä hyllystä hakemassa ja kaikki. Että kyllähän siellä niin kuin se autokulttuurin puolesta on tosi siistiä ja maanahan se on hieno ja myös kulttuurina tykkäsin niin kuin ihan maana, jos ei puhuta autoilusta. Joo. Pakko kysyä, tunnistiko paikalliset sinun, oliko niillä, että kuka henkilö täällä nyt on ajamassa, oliko niillä mitään? Eipä oikeastaan, Japanissa ralli on tosi pientä, että niinku, nyt ton Toyota-homman kanssa, kun oltiin Japanissa julkistamassa tiimiä, niin kyllä se huomaa, että se on niinku tosi pientä, niinku varsinkin siellä harrasteluautopuolella, mikä ei nyt kilpa-autoilla, vaikka driftingin enää, niin ei ne kyllä tiedä rallista melkein yhtään mitään. Että se on niin eurooppalainen laji kuitenkin. Joo. Tokio Autosalonissa olitte Toyotan kanssa. Joo, tänä vuonna tiimi julkistettiin siellä. Kerkesitkö käydä siellä kattelemassa muitakin autoja siellä Tokio Autosalonissa? No kerkesinhän mä käyn tekemään siellä korisarjastakin muutaman tarjouksen kysymässä, että minkälaisia hintoja korisarjat pitää uuteen Supraan. Kyllä siinä on ehkä vähän, jos on suunnitelmassa jotain tehdä, niin kyllä sieltä ainakin ideoita saa. Supra vähän kiinnostaisi siis? No joo, kyllä se uusi Supra kiinnostaisi. Päässyt kokeilemaan jossain vai? Joo, mä kävin ihan nopeasti silloin viime kesänä Jyväskylässä, kun oli koeajot, niin kävin nopeasti koittaa. Ei ollut silloin kauheasti enempää aikaa käydä sillä ajelemaan, mutta. Joo, mitä tykkäsit? No tykkäsin kyllä, se yllätti positiivisesti, mutta en ole ottanut ihan niin paljon siltä, että se oli kyllä niin positiivinen yllätys ja tykkäsin, että kyllä siinä on paljon potentiaalia harrasteautoksikin. Niin, kyllä, joo. Ihan, että ja kilpuriski ilmeisesti on niitä jo tehty. Että. On. Kilpuriksi näyttää itse yllättävänkin hyvältä. En tiedä, onko se sitten minkälainen ollut ajaa, kun niitä ei niin montaa vielä tehty, mutta niin kilpuriksi on semmoinen hieno kori tehdä. Joo, kyllä. Jäikö
Tokio-autosalonista mieleen jotain laitteita, mitä kerkesit käydä katselemaan, niin muita mieleen, että oliko siellä semmoisia, mitkä oli omasta mielestä hienoja, niin kuin noita tuommoisia rakennettuja laitteita muita? No joo, kyllähän siellä on niin paljon, että en mä tiedä, pystyykö niitä niin luettelemaan. Mullakin kun oli aamusta iltaa aikataulutus, niin joo. Mulla oli ehkä pari tuntia yhteensä käydä siellä kiertelemään, niin siinä nyt ei kerkeä niin isoja halleja kauheasti kiertelemään, mutta en mä tiedä, oliko siellä niitä Japanin omia vanhoja vehkeitä, niin ne on hienoja, joo. Mitä ne rakentelee, että niistä tykkää niin sitä rakennustyylistä ja siitä ehkä eniten. Ja kyllähän ne julkaisi siellä kaikkea uusiakin vehkeitä, mutta ei nyt jäänyt päällimmäisenä mitään erityistä vehettä. Joo, no eli vanhatkin appsitkin, niin tykkäät niistäkin? Joo, kyllä ne on mun mielestä kaikista niin siisteimpiä ihan oikeasti, jos niin jonkun hieno harrasteauto joskus haluaisi tehdä, niin kyllä se olisi joku semmoinen 80-luvun jostain sieltä semmoinen vanha japski. Cruiseri. Niin kyllä. Olisiko se, jos semmoisen tekisi, niin olisiko se sit alkuperäisellä tekniikalla joku semmoinen siististi tehty klassikko vai olisiko sekin sitten vähän semmoinen, siinä olisi jotain vähän erikoisempaa tekniikkaa tai muuta. Miten haluaisit sen tehdä ehkä? No ehkä semmoinen olisi ehkä vähän paranneltu alkuperäistekniikka ja paranneltu semmoinen ehkä OM Plus luukki. Okei, semmoinen niin tosi kliini, mutta totta kai tehty niinku vähän modernisti. Että niin, moderni suuntaan, mutta... Niin, semmoisia on ihan hienoja kyllä paljon tehty, että joku sen tyylin. Joo, itsekin tykkään tuommoisesta tyylistä kovasti noiden vanhempien kanssa, että en ehkä lähtisi hirveästi levittelemään ja kaikkea. Ei semmoista, ei sitä vaadi. Joo, ei ne kyllä, niissä on kyllä asennetta ja luonnetta kyllä kivasti. Mites teillä on tämmönen somessakin jonkun verran esiintynyt tämmönen VNÖ. Kertoisitko vähän tästä, mikä juttu, mistä se tulee? No sehän on ihan hauska juttu, kun sehän ei tule alun perin niinku mistään. Ja sillä ei ole mitään ideaa, että se on WhatsApp-ryhmä, kun mentiin syömään. Okei. Että siinä on asentaja Anssi ja Pikkumasa. Me 3 ollaan siinä, että se on just sen kokoinen ryhmä. Ja ei siinä mitään, joskus tein vaan ryhmään, kun mentiin syömään. Että sitten se nimi on lyhenne siitä nimestä ja sitä alkuperäisnimeä ei ole kerrottu ikinä, eikä varmaan kerrotakaan, mistä se lyhenne tulee. Mutta joo, tätä me monesti miettinyt ja sitten ajattelin, että tätä on joskus kysyttävää vielä. Joo, se ei ole selvinnyt, sitä on monet kysynyt. Joo, no, tiedät kuitenkin itse sen. Tiedän, joo. Kyllä mä siitä ihan kirjoitin sen ensimmäisen nimen ja se vaan lyhennettiin sitten. No niin, okei. Mutta siitä tuli sitten tommonen meidän oma ryhmä ja se on ollut ihan hauskaa, että päivittäin sillä höpistää autojuttuja ja sitten toi mun 350Z, minkä ostin tuossa viime kesänä, niin se tehtiin niinku Anssi teki sen ja minä ja Masa oltiin siinä mukana. Mä olin aika paljon reissussa just siihen aikaan, kun sitä tehtiin, mutta pojat sitä värkkäili sitten, kun olin reissussa ja siitä tuli sitten VNZ. Yes. Kerrotko vähän siitä, se on jäänyt jotenkin mieleen, kun seurasin näin niitä videoita, kun sun joku kaveri ilmeisesti toisen jostain vai? Saksa M-ralli aikaa ostin se, että tuli siellä nuotituksen aikaa vaan semmoinen idea, että semmoinen Z olisi kiva, että nyt ollaan Saksassa, että täältä voisi löytyä. Joo. Että kun olin myynyt just se S13 sen pois, niin tuli vaan mieleen, että nehän ajaa paljon missileinä Zetoja, että löytyisikään täältä tarpeeksi halpaa. Ja sitten itse asiassa koko Saksan halvin Zeta, mikä oli, niin se oli siinä aika lähellä sitä rallialuetta. Otit sen niinku autossa puhelimen ja kattelit mobiilidestä? No, jossain ruokataululla kattelin mobiilidestä sen ja täällä on tällainen ja laitoin sitten iskelle linkin ja kun ne oli katsomassa, että käykää katsoa joku päivä, kun ei itse tietenkään kerkeä, kun ralliviikko oli alkanut. Että mitä iskä tuumasi? No kyllähän se tuumasi, että on parempiakin ideoita nähty. Että. Mutta ei kai se sille mitään voinut, ne lähti sitä katsoa ja sitten se kysyy vaan niinku, ohjeistuksia, että minkälainen se pitää olla. Ja sitten mä sanoin, että käyt koeajaa sitä, että onko siinä vedot tallella ja kokeile meneekö sivuluisua jossain liikenneympyrässä, että en mä ole semmoisella ikinä ajanut. Että oliko isä vetänyt jossain? Oli se sillä veätellyt siellä pitkin kyliä menemään ja kaasupohjassa vetänyt motorilla autobaanaa. Ja sitten se laittoi vaan viestiä, että kyllä tää nyt tuntuu ehkä semmoiselta, miltä se pitäisi.
Joo. Mä sanoin, että no ostakaa pois, että se on ihan hyvä hintainen. Ja no ne osti sen sitten ja sitten se mun mediamies, joka tekee mulle noita mediajuttuja, ja se on siis se kaveri just lapsuuden kaveri, niin Joo. se sitten ajoi sen Saksasta pois, kun itse jatkettiin työhommia. Ja no sitten se tuli Anssin pajalle tänne Jyväskylään ja se rupesi sitä työstää. Ja Joo. oli siinä aika selvät sävelet, heti kun se auto oli ostettu, niin tilasi Wisewebin ja alusta tuli jostain. Ja se on niinku silleen ihan budjetilla tehty, että ainut kalliit osat, mitä hän on, niin on Wiseweb. Joo. Että sen mä tiesin, että siihen mä en mitään huonoa keulaa halua, kun siitä ei tule kuin paha mieli. Eli sulla on aina niin kuin ilmeisesti tuo Wiseweb ollut, että se on tehtävä, että jos sillä poikittaa ajetaan, niin... No joo, siis se on nyt sen takia, koska se on toimiva ja helppo. Joo, kyllähän kyllä. niitä itsekin on tehty hyviä. Niin kuin se Nissanin ekaakin oli itse tehty, se oli ihan hyvä. Mutta se on semmoinen, että se toimii ja sitten jos se särkyy, niin sä saat varaosat, tilaat vaan uudet, mitä hajoaa. Ja Kyllä. että se on niinku siitä hyvä, että sen tietää, että se toimii. Niin Ja niinku anteeksi kun keskellä, niinku, että vakiokeulalla ei niinku huvita edes. ei sillä mitään tee, jos oikeasti ajaa luisua. Joo. Että ihan turhaan ne mitään spacereita ruveta laittelemaan sinne hammastankoon, että Joo. ei sitä niin paljon osaa lisää. Niin sitten tilattiin Wiseweb ja se oli ainut kallis osa sitten 100 se alusta, joku IP-alusta ja kemppiperää ja kuppipenkit ja vyöt sai ihan hyvällä yhteistyöllä. Ja Joo. semmoinen siitä sitten tuli. Joo. Teipit veettiin pintaan ja vetoon ja ruvettiin ajaa sillä, että siitä tuli hyvä. Kaunista siitä tuli kyllä. Joo, tuli ja ei siinä mitään. Mitäkään, siihen tehtiin hydraulinen käsijarru, keula-alusta ja kemppiperä. Eli ne on semmoiset perusjutut, mitkä se niinku teki sit mihin tahansa. Jos joku muukin haluaisi niinku tuommoista höntsädriftaria vaikka tai kokeilla, niin onko ne semmoiset niinku perusjutut, mitkä se ammattilaisenakin niinku suositteli sit laittamaan heti, että ne on niinku ne lähtökohdat? No kyllä mun mielestä, jos haluaa höntsäauton tehdä tuommoista, missä on jo ihan ok moottori, että se jaksaa mennä, niin kyllä mä noilla lähtisin liikkeelle. Että sitten totta kai riippuu kuskin taidoista, mitä haluat ja mitä tarvit autolta, mutta ainakin itse kun osaa autoja ajaa, niin noi on semmoista, millä niinku siitä saa hauskaa ja pystyy antaa vetää ihan kunnolla, että pystyy niinku ajaa kunnolla, kun on kunnon keula ja kaikkea, niin ei tarvii niinku sitä sitten varoa. Joo. Sillä ajettiin kuitenkin ihan katurenkaille, että siinä ei voimaa ole niin paljon. Ei, se on ihan vakio moottori ja se itse asiassa ajettiin sillä ehkä litraöljyä, kun se ajettiin Saksasta 2000 kilsaa tänne. Ja ai niin, tää oli tää juttu joo, kun siinä oli pikku öljyongelma. Siinä oli pikku öljyongelma, siinä ei ollut enää öljypurkissa öljyä, niin ei saanut lisättyä enää tuossa Ruotsin kohdalla. Keskellä yötä, ei saanut mistään öljyä enää. Ja no mä sanoin sitten kaverille, että aja vaan tänne niin kauan kuin vehkeet laulaa. Ja joo. Anssi sitä sitten kuunteli, että tämähän on ihan hyvin kolisee naputtaa tää moottori, että onkohan tää niinku selvä. No pojat otti sitten öljyt pihalle, se oli litraöljyä moottorissa, että se vähän vaikutti siihen. Se ei oikein ihan riitä. Ei, ne pari kertaa huuhteli sen ja 4 litraa lisää öljyä siihen edelliseen määrään kun laittoi, niin kyllä sieltä vaan öljynpaineet löytyi. Joo. Nyt se on laulanut ihan hienosti siitä asti. Joo, kyllä me on katsellut, että kyllä se niinku, jos se olisi ollut hajoamassa, niin se olisi varmaan. Kyllä se olisi varmaan hajonnut jo. Hienosti, mitä se oikein, joskus katsoin niitä pätkiä jossain, niin laitoit vissiin tekstikin vielä, että tää on kovin vauhti, millä tällä teholla pääsee, vai miten se oli jotenkin sille jostain parkkikselta, että aika kauhealla vaan näytti niin kuin tolle, kun en ole itse kuski, niin hyvältä menolta kyllä. Että. Joo, siitä tuli tosi hauska. Kaikki oli vähän hektisiä siihen, että jaksaako se mennä, mutta siis menee kyllä tosi hienosti. Hyvä auto. Ja onko sille suunnitelmia nyt isompia sitten tehdä, vai pidetäänkö se ihan tommosena? No kyllä se pidetään tommosena, kun se lähtee sitten ihan käsistä, jos sille jotain tekee. Okay. Sen tietää, että jos sille alat nyt tekee jotain, että lisäät voimaa, niin sitten tarvii kaaret, ja sitten se on kilpa-auto, ja sitten pitää tehdä kaikki kunnolla uudestaan alusta loppuun, niin se lähtee ihan käsistä, että tarkoitus olisi pitää tommosena, niin sitten se kestää ja sillä pystyy ajaa, että niin, että päästäisiin taas siihen sun pointtiin, että kun on aikaa, niin pääsisi ajamaan. Juuri siihen. Mäkin kun on 3 viikkoa reissussa ja 4 päivää kotona, niin silloin mielellään, jos on aikaa, niin käy sitten ajamassa. Joo, siinä 4 päivässä ei itse ainakaan ihan hirveästi rakenna niitä. Ei niitä tarvitse silloin mitään kyllä tehdä. Että nykyään on niin paljon reissussa, niin sitten tykkää just, että on ainakin sillä just pidetään tommosena, että on aina joku auto, millä ajaa sitten. Kyllä joo.
Niin, sulla on se edelleen olemassa. Se on edelleen, sillä ei ole tehty mitään. Että onko se tuolla autotallissa? on. Joo, Siellä, tää käydä vilkaisen ottaa pari kuvaa siitä. Joo, En ole itse asiassa livenä nähnytkään sitä vielä. Joo, siellä se on ja itse asiassa just tuossa nastarenkaita etin siihen, että jäärataa aukeaa tuossa viikonloppuna, niin jos kävisi vähän jäällä ajamassa sille. No niin, joo. Onko odotuksia sinne muuten, kunhan käydä vaan huvikseen ajelemassa? Huvikseen vaan, että nyt kun näitä autoja taas on talviautoja, niin täytyy yrittää mennä mahdollisimman monella sinne ja rällätä menemään. Niin, kaikilla vaan täysillä. Niin. Joo, mukava nähdä kyllä, että maistuu tuommoiset niin sanotut normiautotkin sitten, että ei ole aina semmoista ihmeellistä kalustoa alla. Että... Joo, ei tarvitse. Kyllä ne on melkein hauskimpia aina. Tuollaiset perusautot, millä pystyy sitten vaan rälläämään, eikä tarvitse niinku ajaa tosissaan. Että kilpa-autolla työkseen kun ajaa, niin itsellä aina ollut vähän semmoinen, että enemmän ehkä saa niinku semmoista pelkkää iloa siitä jollain peltoautolla tai jollain tuommoisella höntsäautolla driftaamisesta tai jostain, kun sun ei tarvitse oikeasti miettiä mitään, kun sä teet sitä. Sun ei tarvitse miettiä sitä, että sä oot mahdollisimman nopea tai sun ei tarvitse niinku koko ajan kilpailla jotain ittees vastaan siinä. Että... No joo, kyllä. Se on kyllä mukava nähdä, miten sulle maistuu ne, ja sitten on aina ihan hieno nähdä, kun sä laittelet niitä videoita välillä tonne ryhmiin, niin sulla oli joku mikä toi Avo-Opeli vai mikä teillä oli se juttu silloin? Joo, Avo-Opelikin tehtiin tässä kesällä ja kaikkea tommoista, mitä sattuu päähän tulemaan. Niin... Eli kaikki, millä voi ajaa, niin niistä voi tehdä hauskoja ilmeisesti. Joo, kyllä se huomattavasti auttaa, jos niillä aina jotain tekee. Ja sitten se on vielä siitäkin, miten sillä ajaa. Niin. Hauskuuskerroinhan tulee siitä. Niin, eli siis kaikki autot voi olla kilpa-autoja, jos niistä tekee kilpa-autoja. Niin, ja jos niillä ajaa, niin on kilpa-autot. Niin, kyllä, niin joo, tää oli se sanonta. Niin, kyllä. Mites prätkät, onko se kiinnostanut ikinä, onko sulla ollut? On paljonkin. Ennen ajoin paljon enemmän, niin kuin ehkä ralli oli ehkä jopa niin kuin se isompi harrastus, kun ei ollut ajokorttia. Niin ennen autoja, niin prätkät oli enemmän. Joo, että niin kuin pienestä asti on ollut aina autoja, mutta oli mopot ja pyörät ja prätkät oli niin kuin enemmän silloin kuin ennen ajokorttia, kun ei tietenkään saanut ajaa millään autolla, niin ei sitä, jos rallia ajat muuten, niin ei tässä pihassa jaksa millään peltoautolla pyöriä. Niin sitten tuli stunttia harrastettua paljon ja itse asiassa 2 vuoden tauon jälkeen kävin viime syksynä ennen lumieni ajamassa 2 päivää taas stunttipyörillä ihan verestelee vanhoja, mutta ollaan se ihan yhtä hauskaa edelleen. Onko sulla pyörä vielä? On joo. Joo, että ei ole tullut sitä hävitettyä, että se on ei, kyllä mä yritin sitä myyä tuossa, mutta semmonenkaan ei pidä mitään arvoa, niin sitten ajattelin, että sehän nyt on sama pitää tuossa, jos välillä käy ajaa. Ja nyt kun kävin pari kertaa ajaa, niin hyvä, että pidin, on se ihan yhtä hauskaa edelleen. No joo, varmasti kyllä, kun se on helppo sitten, jos se on tuossa tallissa, niin ei tarvitse taas tehdä samanlaista juttua kuin sen punaisen drifterin kanssa, että on soiteltava ja etittävä jostain, vaan että jos tekee mieli, niin ottaa tuosta tallista ja lähtee ajamaan. Että... Niin, kyllä. No, mites kun sulla on esimerkiksi japanilaiset autot kiinnostaa kovasti ja näin näyttäisi olevan, ja jos sulla on semmoinen, tai sulla on varmaan mahdollista ehkä joskus toteuttaa tämä, mikä monet muut miettii, että unelmien autotallista, jos puhutaan, niin nyt kun kysyy, niin minkälaisia laitteita siellä olisi? Muutamia semmosia. Se puhuit siitä vanhasta Japsista esimerkiksi. No niin, unelmia autotallissa on ihan hyvä kysymys. Mitä kaikkea muuta siellä voisi olla? Jos sulla olisi vaikka se vanha Japsi siellä, niin mitä muuta olisi semmosia, millä olisi mukava käydä kruisailemassa? Puhutaan niinku semmoisia tieliikenneautoja. Ja voidaan myös miettiä silleen, että se olisi semmoinen teoreettinen auto, että sen ei ole pakko olla tieliikenne laillinen niin kuin oikeasti, mutta että niin. Ihan niin kuin semmoinen fantasiajuttu, että tulisiko mieleen jotain semmoisia laitteita? No kyllä mulla aika hyvin tiedossa on mitä niin kuin tässä, jos tulee joskus mahdollisuus hankkia, niin tekisi mieli hankkia autoja, niin no kyllä se olisi just semmoinen joku tosi hieno, vähän harvinaisempi joku vanha Japski. Olisi tosi siisti kesäauto. Cruiseri. Ja sitten niin kauan kun tuo uusi GT3 RS Porsche tuli se viimeisin korimalli, kun se muuttui nyt silloin 2016 vai milloin se muuttui, niin se on ollut aina semmoinen niin kuin unelma-auto ihan sen takia, koska se on niin kuin tehtaalta kilpa-auto. Joo. Se on ollut jo pitkään semmoinen, että joskus varmaan
varmaan tuu semmoisen hankkiin, jos pystyn vaan, että se on varmaan siellä tallissa kanssa. GT3 RS Porsche ja no sittenhän siellä pitäisi olla RX-7, tommonen katuauto, vähän cleanimpi katuauto ja Joo. Ja no sit siellä pitäisi varmaan olla joku vähän uudempi, ehkä niinku semmonen uudempi käyttis Japski joku, vaikka MK5 Suprahan olisi hyvä siihen. No niin, kyllä. Semmonen uudempi, mutta totta kai rakenneltu. Niin, kyllä, ei mitään vakioa. Ei mitään vakioa mielellään. Ja kyllä ne varmaan siinä rupeaa olemaan ainakin semmoista, mitä nyt ekana tulee mieleen, mitä yritän varmaan hankkia joskus, jos on mahdollista vaan, että totta kai aika vaikeita hankintoja tommoista on, mutta jos pystyisi unelmia autotallin luettelemaan, niin kyllä sieltä tommosia autoja varmaan löytyisi. GT3 RS Porsche kiinnostaa. Miten muita niin superautoja? Tässä kun miettii tätä meidän keskustelua, niin tämä oli nyt ensimmäinen tämmöinen kalliimpi auto, mikä niin sanotusti tuli puheeksi. Onko koskaan kiinnostanut ja ootko ajanut tommosia niin kuin Lamboja tai Ferrareita tai muita vastaavia? Että Oon ajanut kyllä aika paljonkin Lambot käynyt läpi ainakin suurimmaksi osaksi. Ferrareita, itse asiassa Porsche ajoin nyt tuossa kuukausi sitten uuden vuoden aikoihin tuolla Tsekeissä, just semmoista GT3 RS. Se oli aika iso virhe ajaa sitä, koska liittyykö tämä nyt tähän, että halut ei yhtään pienentynyt ainakaan sen jälkeen. Että sitä ennen se oli vaan semmoinen unelmamietintä, että se on varmaan hieno auto. Mutta se oli just kaikkea sitä, mitä ootti. Niin se on kyllä aika paha. Nyt se himoittelee vähän enemmän. Mutta se on oikeastaan ainakin tällä hetkellä ainut semmoinen auto tommosista niinku superautoista, sporttiautoista, kalliimmista, mikä on mielessä, että ei ole ikinä oikein itsellä ollut sellainen fiilis, että niinku, totta kai kun Lambo ja Ferrari on hienoja, mutta sitten taas nehän pitäisi rakentaa kanssa. Niin, eli nekin on semmosia, että ne ei niinku, tai että ne olisi hienompia omistaa rakennettuna. Kyllä. Mulla on ehkä vähän semmoinen periaate, että jos sen pystyy ostamaan kaupasta, vaikka se on kallis, vaikka se on joku Lamborghini hullun kallis auto, mutta joku toinenkin voi ostaa sen samanlaisen, niin ei se silloin niin siisti. No sit meitä istuu kaksi samanlaista tässä pöydässä. Niin. Se pitää jotenkin rakentaa, että kukaan ei jää samanlaisella viereen. Että se on niinku, mulla on ihan sama periaate kaikissa autoissa, että jos sen pystyy, vaikka se on kallis, että niitä ei ole paljon, mutta jos joku silti pystyy semmoisen samanlaisen ostamaan, niin jotain sille pitää tehdä. Ei, että jotain omaa juttua, tekee sitä omanlaisen kuitenkin sit jollain lailla. Kyllä. Ja ne ei ole muutenkaan niin paljon himoitellut. Ne on niin kalliita autoja siihen hupimäärään nähden, että pitää olla kyllä hirveästi ylimääräistä, vaikka mäkin automies on, että niin kuin jonkun tosi kalliin semmoisen ostaisi. Joo. Että se ei ehkä ihan niin paljon anna iloa. Että niin, että jos näkee kuin hauskaa voi pitää tommosella Saksan halvimmalla Zetalla esimerkiksi siihen ja paljon semmoinen vaikka Ferrari maksaa. No, rehellisesti voi sanoa, että hirveästi en ole niitä hintoja katsellut, koska tiedän, että en semmoista hommaa, mutta kuitenkin, että on siinä aivan älytön käppi sit sinne. On totta kai just se, että mitä Lamboja on ajanut ja kiitos niille ihmisille, kenen autoja on saanut kokeilla, jos niitä kuuntelee, että onhan ne ihan huikeita vehkeitä ja niinku semmoinen, että totta kai jos semmoinen olisi mahdollista joskus ostaa, että jos niinku sanoit, jos olisi niin paljon rahaa, että voisi semmoisen ostaa, niin totta kai onhan semmoinen ihan huima vehe. Mutta se, että tuunko itse ehkä semmoista ikinä hankkimaan, vaikka olisi mahdollista, niin en tiedä. Että juteltaisiko hetki vähän noista sun työasioista? Joo. Vaikka kuitenkin nyt vapaa-ajalla oot. Niin sulla on nyt ensimmäinen kausi VRC-autoratissa ja kyllä. Ensimmäinen kilpailu takana ja joo, ensimmäinen MM nyt ajettu. Miten semmoinen, koetko niinku, että nyt on päästy sinne minne niinku haluttiin? Joo, kyllä siinä semmoinen hetki on nyt, että kaikki kova työ mitä on tehty, niin tätä varten se on. Niin, tai sinänsä, että nythän se varmaan se työ vasta niin sitten alkaa. Joo, mutta niin tähän asti ne työ, mitä on tehty, niin se on niin tätä varten tehty, että pääsee tähän ja nythän se jatkuu ihan samalla lailla. Koetko, että
kaikki mitä sen eteen on tehty, niin ne on nyt sitten niinku, tai että se oli hyvä juttu. Joo, kyllä. Onhan siinä paljon kaikkea ja kyllä siinä paljon asioita, mitä joutuu uhraamaan omasta elämästä, mitä niin kuin normi-ihmisille ei näy, eikä ne ehkä ymmärrä. Kyllähän siinä paljon asioita, niin kuin, mitä siinä joutuu jättää paitsi. No tämmöiset tuli mieleen just itsellekin, että siinä varmaan on tämmöisiä niin sanotusti vähän uhrauksia joutunut tekemään, että niin kuin muidenkin haastateltavien kanssa on ollut puhetta, että jos jotain oikeasti haluaa, niin sen eteenhän on sitten annettava kaikkensa ja kyllä. Tehtävänä, että miten esimerkiksi tommonen, niin kuin sä oot paljon työreissuilla varmasti ja sitten kuitenkin olen huomannut, että tykkäät viettää kavereiden kanssa aikaa ja pitää heihin yhteyttä, että miten tommonen, niin sitten kun nytkin oot tullut reissusta pois, niin onko puhelin soi koko ajan ja muuten? Ja... No joo, kyllä se on sillä aika vaikea. Itselle ehkä on just se kaverit ja perhe ja se mikä niinku matkustaminen on niinku se työn huono puoli, mikä se tuntuisi olevan kaikilla kuskeilla ainakin meillä, että pitkästi yli 200 päivää, kun oot reissussa. Se on aika karu määrä kyllä, kun miettii. Se on aika paljon. Ympäri maailmaa kierrät ja se on kuitenkin sinänsä, siellä on paljon ihmisiä sun ympärillä ja kaikkea, mutta sinänsä se on kuitenkin aika yksinäistä, niin kuin silleen, jos mietit niin kuin oikeasti, että, kyllä. Että kaikki on siellä vain jonkun takia. Että kyllä se varmaan se vaikea juttu on, että nytkin olin 3 viikkoa yhtä soittoa pois kotoa. Kyllä se aika kivalta tuntuu omaa sen 10 nukkuu 3 viikon jälkeen. Niin, varmasti vaikka sitten kun miettii, niin onhan siellä varmaan hienojakin juttuja noilla reissuilla ollut. Ja... On totta kai siinä niin paljon kaikkea hyvää myös, että se kompensoi, mutta on se myös niin kuin se huonoin asia tässä ammatissa matkustaminen. Joo, että silti voi sanoa niin kuin varmasti moni muukin meistä, että oma koti on mukava paikka ja oma sänky on paras paikka. On joo, ja niin kuin monet sitä miettii, että se on vaan hyvä asia, että saat nähdä maailmaa ja matkustaa, mutta kyllä se jossain vaiheessa rupeaa riittää, kun tuntuu, että ei pääse kotona ole ollenkaan, eikä kerkeä niin kuin normijuttuja tekee niin paljon mitä haluaa. Että. No toivottavasti jaksat, sä oot kuitenkin aika nuori vielä ja silleen, että sulla on paljon vielä varmasti edessä, niin. On sitä aika monta matkapäivää vielä edessä ja ei se silleen niin paha, että sitä ei jaksaisi, mutta kyllä se aina vaatii se oma veros. Joo, varmasti kyllä. Mutta ilmeisesti hyvin olet jaksanut, vaikuttaako sinun aikaerot tai muuten? Kyllä ne aika paljon vaikuttaa, että nytkin just tuo reissu, mitä tuli maanantaina, niin se oli 3 viikkoa ja siinä käytiin Japanissa ja 2 rallia ajettiin putkeen, niin kyllä se aika pitkä reissu se 3 viikkoa on, kun siinä 2 kertaa otat sen 7 tunnin aikaeroa ja aamusta iltaan joka päivä aikataulutus, niin kyllä se on ihan mukava herätä ilman herätyskelloa sitten jo, kun pääsee kotiin. Niin, voi nousta aamupalalle silloin, kun haluaa. Ja... Niin, nimenomaan, että kyllä se silleen ihan rajua touhua on aina tämmöisiä pitkiä settejä vetään putkeen. Joo, varmasti on, joo, kyllä. Onko sulla minkälainen semmoinen, onko sulla joku tietty semmoinen porukka, mikä kulkee aina sit hoitaa sun asioita? Ja... No eipä oikeastaan, että tiimin puolelta tulee niinku aina ne omat henkilöt, jotka sitten hoitaa niinku kuskien tarpeet ja aikataulutukset ja semmoista, että ei sun tarpeen niinku silleen miettiä, että kyllä ne kertoo, missä pitää olla milloinkin. Mutta sitten kartturin kanssa siellä mennään pääosin niinku aina 2 ja kisoissa on sitten omaa väkeä aina sitten mukaan. Mites tää sun kartturi Jonne? Onko sulle tuttuja niin kuin ennen rallia jo vai onko se tullut täältä rallin kautta sitten? Rallin kautta joo, että mä uraani aloitin silloin Pietiläisen Riston kanssa, joka oli iskenkin kartturi ja sitten tiedettiin, että jossain vaiheessa tulee kartturivaihtoehteen kuitenkin, niin 17 vuonna sitten ruvettiin miettiä, kuka se voisi olla ja Jonne oli siihen aikaan SM-sarjassa kiertänyt ja sillä oli kuitenkin aika paljon kokemusta, niin sitten ajettiin jotain testejä ja vähän tutustuttiin ja sitten se tulikin istumaan kyytiin ja siitä asti ollaan ajettu sitten. Teillä ilmeisesti synkkää aika hyvin se homma, että... Joo, Jonnen kanssa menee tosi hyvin ja meistä on tullut hyviä kavereita niin kuin jälkeenpäin, että vapaa-ajallakin tehdään monesti juttuja, että jos on niin kuin pitempiä taukoja täällä Suomessa, niin tehdään ihan kaikkea perusharrasten hommaa
silläkin on crosskartteja ja karttinkiautoja ja kaikkea, niin käy vaan ajamassa niille ja ihan niinku perusjuttuja tähän niin kavereina sitten. Ei ole pelkkä semmoinen työkaveri, mitä nähdään aamulla työpaikalle ja morjestetaan ja sitten tehdään hommat ja lähdetään kotiin. Että... Ei, että semmoisia kuskeja ja karttureita on, että pelkästään ammattilaissuhde, että ei ole niinku mitään semmoista kaverijuttua siinä, mutta kyllähän tälleen 3 viikon jälkeen, kun toisesta pääsee eroon, niin se on ihan kivaa, tiedän, että Jonne tuntee samoin, että Joo. Se on ihan kiva olla tekemättä mitään, mutta jos on just kauemmin ollaan kotona, niin kesällä käydään veneillä ja tekee kaikkea ihan perustettuja. Joo, se on varmasti, olipahan sitten kenen kanssa tahansa, vaikka olisi kuin hyvä kaveri, niin tarpeeksi pitkään kun on tiiviisti, niin tekee mieli olla yksinään, kelläpä meistä tahansa. Niin. Mutta sitten varmasti on taas niinku mukava palata taas sitten, että tehdään taas hommaa yhdessä. Ja... Kyllä. Onko sulla mitään haaveita ton uran suhteen silleen, että ootko miettinyt sen silleen, niin kuin, että jos mietitään vaikka, että missä näkisit tai haluaisit olla 20 vuoden päästä? 20 vuoden päästä. No siinä vaiheessa toivottavasti on jo lopettanut ajohommat. Että totta kai se riippuu siitä, että miten se ura menee, että kauan joutuu ajaa tai pystyy ajaa, että pääseekö se ajaa pari vuotta kauempaa. Sitä ei ikinä tiedä näissä hommissa, mutta ehkä se olisi se, että siihen mennessä olisi niinku omasta mielestä niinku hyvä ura. Että se ei tarkoita sitä, että on joka vuosi voittaa maailmanmestaruuden, vaan että on niinku ollut näyttävänä kuskina, että ihmiset niinku tykkää kuskina ja että on ajanut hyviä sijoituksia ja totta kai se, että on ollut se maailman paras. Sitähän kaikki tavoittelee tuolla tasolla. Jos et sä sitä tavoittele, niin et sä sillä oo. Että kyllähän se on se tavoite. Se korkea huippu pitäisi vallata. Se on se, mihin kaikki tavoittelee. Joo. Ja nykyään se taso on huima niin kuin tällä hetkellä siellä, että siinä ei ole montaa kuskia, ketkä pystyy olemaan edes lähellä sitä. Et sinne on pitkä tie, että pääsee sinne taisteluun edes mukaan, mutta sitä varten sillä ajetaan. Joo, ehkä vähän kysyin ton 20 vuotta, kun itse on niinku duunarin näkökulmasta, niin se on siinä lyhyt, mutta kun miettii tosiaan, että sun hommissahan se on pitkä aika. Että, se on todella pitkä aika. Että kun miettii, kuinka paljon vuodessakin voi sitten tapahtua jo. Niin näissä hommissa melkein mennään 1-2 kerralla. Joo. Ja se on niinku siitä oikein jännä juttu, että ja silleen niinku raju hommaa, että jos sä tämmöisen uran valitset, niin kyllähän sä niinku, jos sun ura kestää jo 6 vuotta, niin siinä ajassa sun pitäisi tehdä sun eläke ja kaikki muukin. Että jos ei sulla ole mitään muuta, niin ei sulla ole mitään muuta, kun samaan aikaan sulla ei voi olla mitään muuta. Että se on niin, silleen, siihen on annettava kaikki. Niin, se on niinku silleen rajua hommaa, että jos pienestä asti annat kaikkes ja sit kun se jossain vaiheessa loppuu, niin sit sun pitää keksiä jotain muuta. Ei sulla ole mitään vaihtoehtoa ollut niinku siinä välissä. Että... Joo, totta. Ja kun miettii niin normiduunarin puolelta, niin 6 vuotta työelämässä se vaan menee, eikä niin, huomaakaan. Niin, kyllä. Onko sulla koulutusta muuta kuin peruskoulu? Ei ole. Ammattikoulun mä aloitin, mutta mä lopetin sen sitten vuoden jälkeen kesken. Ja... Tuliko siinä sitten vastaan se, että on niinku pakko antaa kaikki aika tälle? Joo, siis kyllähän siinä olisi pystynyt opintosuunnitelmalla sen tekemään läpi. Mutta mä en nähnyt itse sinne mitään järkeä. Kyllähän koulu olisi, niin kuin ehdotti, että kyllä se onnistuu ja näin, mutta mitä järkeä siinä, kun mä tiedän, että musta tulee ammattikuljettaja, tiesin siinä vaiheessa, niin mitä järkeä, kun sä et pysty sit hoitaa koulua kunnolla ja se vie energiaa siitä sun ammatista, niin ei siinä ole silloin mitään järkeä. Sä vaan niinku myrkytät kumpaakin ihan turhaan. Ymmärrän joo. Ja kouluun pääsee takaisin. No just olin tulossa tähän, että sinne pääsee aina takaisin, vaikka olisi minkä ikäinen. Niin. Tää on nyt semmoinen tie, mitä siihen kuulet, että... Sitä ei saa kuin kerran sitä vaihtoehtoa. Joo, sille polulle on turha kysellä 10 vuoden päästä enää sitten, että sit ollaan jo varmasti myöhässä. Kyllä, ja se on just silleen, että kyllä näissä hommissa yleensä se kortti on katsottava kerran vaan, että sitä ei saa ehkä seuraavanakaan vuonna enää, että niitä ei kannata viivästyttää. Sun valmentajista olisin kiinnostunut kuulemaan, että esimerkiksi tuommoisesta fyysisestä ja henkisestä kunnosta, että esimerkiksi onko sulla niinku fysiikkavalmentaja, liikuntajuttuja, ruokajuttuja. No esimerkiksi tämä, että sulla on hyvin aikataulutettu se rallipäivä esimerkiksi. Niin onko sulla siellä, että sulle tuu vaan ruoka tiettyyn kelloaikaan, tietty ruoka nenää eteen ja syöttää? Joo.
silleen se menee, että siellä on mun henkilökohtainen valmentaja mukana, joka on myös mun fysiikkavalmentaja. Ja kenen kanssa sitten reenataan yleensä Suomessa ollessa. Ja hän on siellä sitten ja hoitaa niinku ruoan ja tommoset lämmittelyt ja hieronnat ja kaikki mitä siinä kerkee. Siinä ei kauheasti kerkeä kilpailupäivien aikana tekee, mutta aika mitä kerkee, niin hoitaa sellaista. Mitä kaikkea tommoseen, esimerkiksi varmaan aerobinen kunto on semmoinen, mitä pidetään yllä tietynlaisella? No joo, kyllähän se sinänsä kestävyyskunto on meillä niin kuin se tärkein on. Ei mikään semmoinen ihmeellinen voima tai mikään. Niin, tai räjähtävyyskään tai niin, mikä tommoset. No räjähtävyys, silleen nopeus ja koordinaatio ja sehän on tärkeä ajamiseen, mutta niinku niin reagointikyky ja semmoinen, mutta kyllä se kestävyys on tärkeä, että jaksat keskittyä vaan mahdollisimman hyvin, että sehän siinä kun pitkiä pätkiä ajetaan, niin se keskittyminen säilyy, sehän on se tärkeä. Niin, että sitten ei kävisi yhtäkkiä miettiä, että pitäisikö ostaakin semmoinen 350 zetaa. Niin, joo, ei sitä enää pätkällä kannata miettiä. Sen takia sitä just kuntoa pitää olla sen verran tuolla kuumissa ja raskaissa olosuhteissa kun ajaa, että ei lähde ajatus karkaan. Onko sulla mitään käsitystä, kuin lämmin siellä autossa on kuumimpina? No Meksikohan on kuumin kisa, mikä tulee tuossa Ruotsin jälkeen. Se on aika raju. Siellä ajetaan hitaasti korkealla vuoristossa. Ilmakin on ohutta niin kuin hengittää, että sitä ei kauheasti tule. Sellainen pikku lämmin hönkäys tulee autoon. Mutta siis auto on, jos ajat puolen tunnin pätkä, niin se on puoli tuntia ja saat 60-70 astetta. Se on sama kuin saunassa olisi. Semmoinen pieni sauna koko ajan. Se on vähän niin kuin saunassa olisi. Ja siihen vetään tulenkestävä aluspuku ja tulenkestävä haalari ja kengät ja hanskat ja huppu ja kypäräpää. Naama on ainut mikä näkyy. Johtuuko se siitä, että sä oot kuulemma maailman nopein kypärän poisottaja ennen haastattelua? No varmaan sekin, että saa vähän happea lisää. Joo. Mutta joo, kyllä jos ihmiset miettii, että se on vaan autolla ajamista, niin voi kokeilla itse verkkapuku päällä mennä saunaan. Niin. Että niin siellä ajetaan 20 ja 30 minuutin pätkiä. Niin, ja jumpata siinä samalla. Niin sitä voi kokeilla, veivata rattia siinä samalla ja polkimia painaa ja kaikkea, että ei se ole pelkästään autossa istumista. Joo, ei varmasti joskus. Itselle on joku kommentoinut siitä motocross-hommasta, kun sitä on vähän harrastanut, että eihän se ole kuin ajaa, mutta... Niin, ei se ole urheilu, kun siinä on moottori. Niin, kyllä, että sitä vaan sen kun vaan ajaa menemään, mutta ei se nyt ihan näin ole, kyllä ymmärrän ihan täysin, mistä puhutaan, että... Niin. Mites tommonen niinku... Sekin oot nuori ja sulla on, se oot paljon niinku sosiaalisessa mediassa esillä esimerkiksi, niin onko sulla siihen jotain semmoista, jeesaako sinua joku siinä, että miten kannattaisi tehdä jotain asioita tai muuta vastaavaa? Että ei. Se on sulla niinku ihan iteltä lähtöisin kaikki? Ihan itestä on lähtöisin kaikki. Et just se mun lapsuuden hyvä kaveri, joka hoitaa kisoja aikaa mun mediat, niin hän niinku mun ohjeistuksella niinku päivittää ja hänen omalla näkemyksellään, kun tiedän mikä se on, niin annan hänen tehdä kaikki, kun tiedän, että hoitaa ne niin kuin haluan. Mutta niin kuin ei ole ikinä tullut mitään koulutusta siihen. Joo, kyllä, että se menee niin kuin ihan omilla jutuilla ja mitä nyt on seurannut, niin tykkään hirveästi, että se on semmoista niin sanotusti tavallisen ihmisen juttua ja semmoista, niin kuin sullakin on niitä harrastehommia ja kaikkea muuta, että sitä on niin kuin mukava seurata ja sitten jännä, kun ensimmäisen kerran sutkin tapasin meidän vankkelimiitissä syksyllä, että olit 17 silloin ja ensimmäisen kerran näin ja tutustut vähän, niin miten mukava nähdä, että miten niin kuin, nuoreksi henkilöksi semmoinen niin kuin, tosi aikuisen olo, niin tuli heti semmoinen fiilissä silleen, että... Niin, kyllä sitä on moni sanonut samaa, että aina vähän, mutta se on sitten taas itse kun jälkeenpäin miettinyt, niin se joutunut ottaa pienestä pojasta asti, kun on laitettu vähän niin kuin vaikeisiin tilanteisiin ja aina aikuisten kanssa ollut tekemissä, niin siinä on myös itse kasvanut niin kuin henkisesti silleen, olemus on semmoinen aina ollut ehkä vähän vanhempi. Joo, kyllä. Mitä itse on. Että niin, että se on sitten se lapsuuskin on vähän niin kuin muokannut sitä semmoinen. Kyllä se on sieltä asti jo lähtenyt, että aina joutunut olemaan niin kuin virallisesti niin paljon esillä joka paikassa ja joutunut niin kuin tekee aikuismaisesti asioita, niin sitten se jää niin kuin päälle, että sitten kaikki asiat hoitaa silleen, että joo. Tästä on moni sanonut samaa. Miten niin tykkäätkö tehdä semmosia, niin kuin esimerkiksi tää, niin
lähdetkö mielellään vai käyttäisitkö mieluummin sen ajan, jos se voi käyttää, niin vaikka omiin juttuihinkin sit niinku pääasiassa vai? No se riippuu ihan niin kuin puhuttiin aikaisemmin tuossa, että mitä se on. Joo. Että niin tällä se ihan mielellään, koska itseä kiinnostaa aihe ja hauska kertoa niin kuin omia juttuja niin kuin tältä puolen, kun niitä ei itse pysty kauheasti enää niin kuin someen laittaa tiettyjen rajoitteiden takia, että pystyy ihan kaikkea niin kuin mainostaa ja tekee ja näin. Ja niistä on ihan hauska puhua, mutta sitten taas jos tulee ne perushaastattelut ja ne, niin kyllä se on aina kotona olla se varaa yleensä yhden päivän, että silloin tulee monta eri mediaa tekee jutut ja niin, kerralla alta pois, ettei niinku erikseen halua ihan hirveästi viettää aikaa. Tietenkään, kun se on samat työhön liittyvät kysymykset ja sitten kyllä. Kun sä ralliviikolla niitä nytkin 3 viikkoa olet vastannut niihin jo samat koko ajan on se mikki ja kamera edessä, niin ei se ole niinku enää kivaa täällä sitä sitten hoitaa. Joo, kyllä se menee, kun se kuuluu siihen, mutta niinku ei se mitenkään erityisen kivaa. Joo, kyllä, totta joo. Toisethan on sitten varmaan semmoisia, että ne tykkää höpöttää hirveästi, että vähän kaikki vähän erilaisia ollaan sitten siinä. Kyllä. Siinä mielessä. Onko sulla semmoista henkiseen semmoiseen, niin kuin, ja kaikki kun puhuit tästä keskittymisestä ja muusta, niin onko sulla aina ollut luonnostaan niin kuin hyvä keskittyminen ja kaikki tämmöinen koordinaatio ja semmoisen niin kuin nopeat reaktiot, vai onko siihen ollut jotain semmoista, mikä eteen on tehty töitä? No kyllä ne on aina tainnut olla vaan mulle, ja ainakin manageri aina kehuu niitä mun niin kuin parhaiksi piirteiksi, mitä hänkin on niin monta maailmanmestaria tuonut maailmalle, että ne on niin kuin mun vahvuudet ollut aina, koska niihin ei ole mitään koulutusta mulla, eikä valmennusta ole ikinä ollut, eikä ole vieläkään, että ei ole ilmeisesti koettu tarvettakaan, koska ei ole koettu tarvetta ja niitä on joskus joku ehdottanut ja näin ja en mä ikinä ottanut vastaan, kun en ole kokenut tarpeellisiksi. Joo. Että nyt tuli esim. Toyotalle, kun mentiin tiimiin, tuli uusi henkilö tälle vuodelle, joka vähän niin kuin sitä samaa niin kuin henkistä puolta myös tekee Formula F1-kuskien kanssa ollut tekemissä ja näin. Ja niin kuin nyt ensimmäistä kertaa juteltiin jonkun semmoisen henkilön kanssa, joka niin kuin mentaalipuolta hoitaa kanssa. Ja ei siitä niinku mitään haittaa mulle ollut. Että huomasin kyllä, että ihan niinku, niistä on ihan hyvä puhua ja silleen, että semmonen, kyllä mä ymmärrän miksi niitä käyttää, mutta ei ainakaan itselle ole ikinä tullut vielä tarvetta niinku oikeasti, että paineen takia tarvitsisi sellaista. Et koet kuitenkin, että oot niinku avoin, jos olisi niinku semmoista, että Joo, kyllä. Siis niinku nytkin ihan mielellään hänen kanssaan juttelin ja vähän niinku varovasti lähdin liikkeelle siinä, kun en ole ikinä semmoista ollut. Ja, niin, varmaan niinku, ihan uusi juttu. Niin, mutta niinku hyviä pointteja sillä oli ja huomaa kyllä niinku, minkä takia mentaalivalmennusta käytetään ja se oli niinku mielenkiintoinen nähdä itse nyt, minkälaista, niinku, miten se yleensä toimii. Se oli ihan mielenkiintoinen nähdä. Joo, itsekin kiinnostaa kovasti, siksi tästä haluaisin vähän kysellä, että onko siinä, että olen huomannut, miten paljon se vaikuttaa kaikkien tekemiseen ja se, että miten paljon kaikki muu tekeminen vaikuttaa siihen, mitä haluaa tehdä kovasti. Totta että kai. Esimerkiksi se, että jos kotona menee huonosti ja sitten haluaa tehdä jotain, no mulla se esimerkiksi voi olla vaikka sit saliharrastus vapaa-aikana, niin miten paljon se vaikuttaa, jos joku muu asia pyörii mielessä siihen. Että sulla se varmaan sitten on vielä kertautuu niin kuin sitten, jos olisi tämmöinen juttu, että siihen liittyen, niin pystytkö yhtään valottaa tilannetta, että mitä siellä kypärän päässä liikkuu Kallella, kun Kalle ottaa viivalla erikoiskokeilun lähtöä? No joo, sehän on ihan mielenkiintoinen tilanne silleen. Itse on aina kiehtonut se, vaikka niinku itse on siinä tilanteessa, niin itse on aina kiehtonut se tilanne, että kuin niinku tietää, että kaikilla, varsinkin nyt tällä tasolla kaikilla kuskeilla on se sama mentaliteetti ja se sama ajatus, että se on niinku hieno, kuin paljon ihmismieli valmistautuu siihen ja sehän totta kai ihmistä aina riippuu, miten se siihen psyykkaat, mutta se vähän riippuu minkälaisen pätkällä lähdössä ollaanko siellä lähdössä voittaa kilpailua vai aloittaa voittotaistelua, mutta kyllä se yleensä kun se kypärä menee päähän, niin sitten siihen laskeutuu semmoinen oma rauhallisuus. Kun keskittymistaso varmaan nousee ihan hirveästi, että monesti ja meillä on Jonnen kanssa just, että kypärää kun laitetaan päähän auton ulkopuolelle, niin voidaan heittää jotain ihan random läppää. Nauraa vedet silmissä jollekin ihan turhalle. Joo. Vaikka pätkälleen 10 minuuttia aikaa, mutta se kypärä menee päähän, niin sitten se muuttuu niin heti. Tilanne niin vakavoituu. Niin, tilanne vakavoituu ja huomaa, että kummatkin keskittyy. Ja no en mä tiedä, mikä siellä nyt itsellä pyörii. Lähinnä se on yleensä se, että lähtöviivalla kun mennään, niin lämmitellään. Siinä ei mieti mitään, mutta sitten kun tulee se minuutti pari sinne lähtöviivalla, niin sitten se on vaan se että
on pieni psyykkaus itselle, että nyt on taas se hetki, kun Pitäisi tehdä töitä. Kaasupohjaa. Itellä on ehkä vähän semmoinen asenne aina, että niinku kunnioitan tosi paljon muita kilpailijoita ja niinku en pidä itseäni ikinä parempana kuin muut, mutta lähtöviivalla on niinku aina semmoinen asenne, että kaikki pitää pystyä voittamaan. Oli lähtökohta mikä tahansa, että sitä niinku aina lähdetään hakemaan ja se on yleensä se mitä siinä sitten ajattelinkin, että nyt vedetään ja jonkun pitää tulla toiseksi. Joo. Vaikka se ei aina niin ole tietenkään, mutta se on niinku yleensä se asenne ja totta kai nytkin jossain Montessa, kun on ihan erilainen asennoituminen kisaa, niin ei ole se asenne, että sulla on se asenne, että nyt on tämmöinen pätkä, sä analysoit vaan sitä, että nyt tämmöinen on tulossa ja nyt mulla on tämmöiset renkaat ja sä nopeasti teet laskelmat päässä, miten pitäisi se pätkä suunnilleen ajaa ja niin. vähän semmoinen rauhallisempi lähestyminen, niin kuin, että ajetaan nyt läpi ja yritetään ajaa vaikka top 4 aika, jos tiedät, että vaikka muilla on eri renkaita, että ne nyt on tällä pätkällä vähän nopeampia, niin ei sun silloin kannata ajaa pätkäpohjaa, jos et sä pysty ajasta. Joo, totta niin. Että niinku, mutta sitten jos on semmoinen tilanne, että oikeasti taistellaan pohja-ajoista, niin se on yleensä se, että nyt vedetään ja pitää olla ensimmäinen. Eli kypäräpäässä mies muuttuu. Kyllä se muuttuu aika paljon. Että ja ilmeisesti ihan harrastepuhissakin sitten, kun oli puhetta siitä, että no joo, se, niin mulla vähän muuttuu. No kyllä se muuttuu aika paljon. Mulla on vähän se sama homma niin kuin driftingissäkin, että jos oikeasti ajetaan jostain sijoituksesta, jos ajetaan höntsää, ei sillä ole mitään väliä. Mutta jos ajetaan niin siitä, että jompikumpi on ykkönen ja jompikumpi kakkonen, niin sitten se on se sama liekki palaa kyllä silmissä, että pitää pystyä voittamaan. Onko sulla koskaan tullut sitten semmosia, että sulla olisi tullut joku tuolla vakavia tai niinku semmosia mokia, tai ei välttämättä mokia on itsestä johtuen tai teknisistä syistä johtuen, että olisi tullut joku kolari tai muuta vastaavaa. Onko sattunut tämmösiä? No joo, yksi on semmoinen vähän pahempi Argentiinassa 2018, että voittotaistelusta toiseksi vikalla pätkällä pihalle ja sehän lähti ihan täydestä laukasta kalliosta sinne pusikkoon. Ja mitä siinä oli vauhtia, muistatko yhtään? Siinä taisi olla niin paljon mitä vehkeet kulki sinne suoran päähän ja se vasuri oli semmoinen, mihin jarrutettiin. Siinä oli joku 170 tai jotain, ainakin mutkan sisään tulossa. En muista mitä siinä oli, kun se osui kallioon ja lähti. Joo. Mutta se oli semmoinen kunnon, ja se oli ensimmäinen edes kunnon ulos, ja ei mulla sitä ennen ollut mitään pahempaa ollut. Ja se oli kyllä, ja siinä oli tuurit kohdallaan, siellä oli katsojia huonoissa paikoissa, ja onneksi ei kellekään ei käynyt mitään, mutta siinä oli ainekset pahempaa. Niin, että olisi ollut, mahdollista käydä. Niin, mutta lähinnä semmoinen fiilis siitä sitten itselle tuli, niin kun eka kerran sen koki, että kun huomasi, kuin turvassa siellä on, että eipä tässä mitään, että ei siitä jäänyt mitään pahaa fiilistä. Joo, nyt kun katsoi sitä viime viikon lopun rallia ja siellä oli yksi paha ulosajo, niin oli siinä mielessä, kun se lähti se auto, niin oli jo heti semmoinen niin sanotusti turvallinen fiilis, että onneksi ne on tommosia, kun ne nykypäivänä on ne autot. Kyllä. Että vaikka se nyt aika rajusti, ja voihan siinä silti sattua huonolla tuurilla jotain, mutta sitä kun katsoi, niin äijät istui hiljaa, tai itse asiassa toinenhan kommentoi muistaakseni siinä, että tuleeko järvi kohta vai mitenkä se oli, mutta onko jäänyt sen jälkeen mitään semmosia, että siitä olisi jäänyt joku muistikuva, että se tulisi jossain mieleen, että se vaikuttaisi jollain tavalla ajamiseen tai johonkin muuhun? Ei mitään. Ei ole kertaakaan tullut niinku sen jälkeen, että kyllä mä siitä sairaalaan lähdin, kun aivoteräys tuli parin päivään nähnyt mitään. Kyllä mä niinku silleen sumeasti näin niinku aivoteräyksen oireita ja eipä siinä mitään illallisella naureskelin jo, että ihan hieno mytty ensimmäiseksi mytyksi. Okei. Että eipä sitä ei sitä kannata ressata. Jos niistä ressaisi, niin ei tuolla pystyisi ajaa ollenkaan. No ei varmasti. Just se, että siinä ne varmaan sitten ratkaistaan ne henkilöt, että ketkä siihen hommaan pystyy ja kellä se pääsee riittää. Että varmasti moni muu olisi miettinyt sitten, kun olisi päässyt sairaalasta pois, että onkohan tämä nyt tämän arvosta sitten, että mitä tässä voi sattua. Mutta niin, kyllä. Mutta mukava kuulla, että ei käynyt pahemmin ja homma jatkuu edelleen. Kyllä se huomasi sen jälkeen vaan, kun sekin oli kuitenkin aika iso mytty, että ei silleen käy mitään ja sekin oli niinku päähän pikkuosuma vaan, niin ei siinä oikeastaan mitään. Kun huomaa, että tuommoista kyvistä kun se lähtee ei käy mitään, niin mutta kyllä siinä on aina totta kai kuski ja kartturi varsinkin tiedostaa ihan tosi hyvin, että sit kun se osuu
osuu huonosti, niin sit käy huonosti. Kyllä, joo. Et se on myös semmoinen asia, mikä ammattilaisena pitää tietää, että se voi käydä ihan milloin vaan, ihan missä vaan, että se ei tarvii kun se yhden ison puun, mikä aina periksi, niin käy huonosti. Kyllä, joo, mut siitä ei ilmeisesti nyt etukäteen paljon stressata, mutta tiedostetaan kuitenkin. Joo, että... kyllä se on aina tiedossa, ja se pitää olla tiedossa, kyllä sun pitää olla se asian kanssa sujut, että sä voit niinku sitä tehdä. Joo. Että jos et saa ole, niin ei se onnistu se homma, mutta sun vaan pitää itse tiedostaa, että kyllä. Niin siinä voi käydä. Huonosti jos käy, niin ei voi sanoa seuraavalla viikolla, että tästä ei nyt ollut puhetta työsopimuksessa, että joo, ei kerrottu etukäteen. Joo. Kyllä se on tiedossa ja niin kuin tuossa valitettavasti tuossa lajissa on monesti niin, että sit kun sattuu, niin sit sattuu oikeasti. Että semmosia pikkuhaavereita kun ei yleensä käynyt. Niin kyllä joo, että tommosia niin kuin tossakin viime viikon loppuna, niin siinä ei käynyt mitään. Niin, se on, että siinä ei käy mitään tai sitten käy oikeasti pahasti. Että. Kyllä. Joo, ne on kyllä komian näköisiä ne turvalaitteet ja muut. On, kyllä ne nykyään on. Että kyllä niitä aina välillä miettii, kun tiukentuu koko ajan, että välillä vähän turhauttaa. Jos tulee jotain uutta, niin monet monesti vähän turhautuu, mutta sitten kun katsoo tommosen videon, niin ei se haittaa yhtään. Että niin, että ihan ymmärretään, mistä kyllä, ne sitten johtuu. Että onhan ne vuosien niin saatossa muuttunut paljon. Ja... On, ja hyvä, että on muuttunut. Mitä mieltä olet muuten noista vanhemmista noista rallihommista, niin kun nehän on ollut aika erilaisia, niin kuin esimerkiksi isäs aikaa, kun on ajettu, niin onko ne sinun mielestä semmoisia, onko ne ollut niinku hienoja laitteita sinun mielestä jo silloin? Onhan ne ollut, ja jos ihan totta puhutaan, niin mä oon niinku ehkä, tai nykyäänkin edelleen, jos mä saisin päättää aikakauden, milloin olisin nyt tässä tilanteessa, että ajaisin ammattilaisena, jos se olisi 2000-luvun alku. Okei. Että ne olisi ne autot. Ja... Mikä niissä kiehtoo silleen sitten? No se on se laji oli silloin hyvä. Oli paljon kuskeja. Saattoi olla 7 kuskia kisassa, jotka pystyivät ajan voitosta niin kuin ihan yhtäkkiä, kun paljon vaihteli kuskit niin kuin kisojen mukaan. Joo. Että tiimeillä oli asfaltti- ja sorakuskit erikseen. Ja niin kuin, en mä tiedä. Ne autot oli hienoja siihen aikaan. Ne oli niin erilaisia. Niitä ajettiin niin kuin ralliautoja vielä. Nykyään niitä ajetaan kukarttinkin vehkeitä sorallakin. Ja se on niin kuin se lajin tyyli ja se on enemmän sellaista äijähommaa ollut. Verta nykyään. Se on nykyään niin... 2000-luvulla se rupesi muuttua niin kuin enemmän tiukemmaksi se homma koko ajan ja näin, mutta niin kuin on se silti ollut enemmän vähän semmoista vetomiesten hommaa. Joo, näin mä oon ymmärtänytkin, että sulla on vähän tämmöisiä mielipiteitä. Joo, kyllä. Mutta on niitä kyllä komeita. Mitä mieltä sä oot noin niinku, mietitään sitä nykyistä Toyotaa ja sitten se, että kun oot semmonen, että tykkäät aina autoja modata ja vakio ei kelpaa. Mitä mieltä oot siitä sen ulkonäöstä? Itse ainakin omasta mielestä musta se aivan sairaan hieno laite tehdä kadulle sellainen kori ja sillä tekniikalla varsinkin. No oisan se ihan huima, että kyllähän noin nykyään, kun nuo säännöt muuttui 2017, että saat tehdä tuon aerodynamiikan noihin autoihin, niin onhan ihan törkeän näköisiä monstereita, että ja hitsi hienoja. Hullut siivet saa olla nykyään ja sit varsinkin kun onhan se kuskille niin kuin nautinto, kun ne toimii silleen. Joo. Että niin kuin vaikka sanoisit, että 2000-luvun alussa olisi hienoa ajaa, niin kyllä se hymyilyttää ajaa noitakin, että mutta se on niin kuin eri lailla hauskaa. Joo, on varmasti. Noi on nykyään vaan on niin törkeän nopeita, että sitä ei normi-ihminen edes käsitä, niin kuin miltä ralliautossa voi tuntua, kun on aerodynamiikkaa, että sitten kun on 5-6 päällä vaihelaatikosta ja se vaan painaa sua enemmän ja enemmän, niin se on huima tunne jossain niin kuin lumella ja sorallakin, että asfaltillaan se on vähän niin kuin järkevämpi tunne kuin se rata-autossa ja näin, mutta niin soralla ja lumella, kun se tekee sen samaa, niin se on aika hurjaa homma. Joo, itse katsoin, kun ne silloin tuli ne ensimmäiset videot niistä, kun sai tehdä niitä, niin oli heti innoista. Nyt on sen näköisiä laitteitakin, että ralli voisi taas kiinnostaa. Niin, kyllä. Jotenkin tuli semmoinen fiilis itselle heti. Ja äänimaailmaa niissä itse tykkään kyllä kanssa, niin niitähän voisi pelkästään vaan niin kuunnella. Niin, pystyisi joo. Ne säännöt kun vapautui, niin paljon paremman kuulosia ja näköisiä niistä tuli, että lisää voimaa ja enemmän siipeä ja levitystä saa olla, niin kyllä nyt on hienonäköisiä vehkeitä. Joo, hyvä, että samaa mieltä kyllä itsekin niistä. Kysytään vielä semmoinen asia, että jos mietitään sitä tulevaisuutta ja niitä haaveita ja kun tykkäät esimerkiksi nyt näitä driftejä ja muita ajella, niin olisiko siitä semmoisia, että jos sitten joskus kun eläkkeelle tästä rallilajista, niin
Että olisiko sitten niinku mukava käyttää esimerkiksi aikaa siihen driftaamiseen vaikka enemmän tai jotain muuta semmoista? No, hyvin mahdollista se voisi olla niin kuin ainakin tällä hetkellä driftingin on lajina hyvässä nosteessa. Ja niin kuin toi Drift Masters-sarjana Euroopassa, niin se on tosi kovatasoinen ja niin kuin hienon näköinen se sarja. Vähän erilaisia ratoja nyt ja se vaan parantuu vuosi vuodelta, niin miksei? Olisi se hieno. On tässä ollut suunnitelmassa, että jos tekisi seuraavan drifterikilpurin niin kuin alusta loppuun itse. Että niin kuin oikeasti hyvää ja just semmoisen niin kuin haluaa, että totta kai en sitä itse tee, mutta niin kuin tehtäis ja niin olisi se hieno tehdä semmoinen kunnon kilpuri ja sitten mennä myös kisoihin ajaa, kun varmasti myös sillä puolella, kun ne ajotaidot riittää, niin tai on ainakin jollakin tasolla jo nyt, niin se, että jos ajaisi vielä paljon, niin olisi se hieno lähteä kilpailemaan niin kuin kunnolla. Joo. Että pystyisi niin kuin oikeasti kilpailemaan ja ajaa niistä sijoituksista, niin voisin se olla ihan siistiä. Siellä puolella niin se ikä ei paljon paina siinä. Ei sillä oikein väliä. Niin. Siellä taitaa olla ihan laidasta laitaa kaikennäköistä, kaiken ikäistä ja kaikennäköistä porukkaa. Ja siellä on muutenkin vähän erioloinen juttu se. Että onhan se niinku tosi paljon tullut kilpailullisemmaksi laji. Mutta on se edelleen, jos vertaa oikeaan moottoriurheiluun niin kilpailuina, niin on se silleen niin edelleen aika lasten kengissä. Mutta niin hieno nähdä, että se tiukentuu, koko ajan taso tiukentuu ja siitä tulee kilpailullisempaa, niin se on niin hieno nähdä, että se menee siihen enemmän ammattimaisempaan toimintaan. Ootko käynyt katsomassa silleen, että et ole itse ajamassa? Ootko kerennyt käydä tai olisiko haluja käydä jossain niin katsomassa esimerkiksi jotain muita, vaikka driftejä tai muita? Onko semmoisia mielessä, että minne haluaisi mennä? Mutta no, on mä nyt jotain Suomen kisaa käynyt katsoa, mutta ulkomailla en ole, että olisin se ihan kiva käydä katsoa jotain muutakin lajeja. Yleensä on just se, että jos käy katsoa, niin haluaa itse ajaa. Niin se ei ole ihan niin kiva katsoa, mutta niin. Mites tommoset muut kilpailut niin kuin driftin lisäksi, niin onko ollut muita semmosia, että mitä olisi mukava käydä kokeilemassa joskus? No rata-autoa olen halunnut kyllä ajaa jonkun verran, että olen pari kertaa kokeillut ja käytiin Nordschleifea ajamassa tuossa 18 kesällä muutaman kerran, kun oltiin siellä Saksassa. Niin joo. Semmoinen kisa kiinnostaisi kyllä. Jonkun Nordschleifen kisa voisi joskus ajaa. Sitä yritin järjestää viime vuonnakin. No aina vähän vaikeaa järjestää, kun omat kisat ja aikataulut niin päällekkäin, että sitten jos on vähän vapaa-aikaa, niin ei ehkä halua kuitenkaan istua siellä kilpailuhytissä. Joo. Mutta kyllä mä veikkaan, että mä joskus siellä jotain semmoista ajan kun saa vaan järkettyä aikaa ja semmoisen mahdollisuuden, että olisi se mielenkiintoinen kyllä aja. Joo, hyvä. Mielenkiinnolla odotan, että mitä kaikkea sitä tulee, kun aikataulut aina antaa periksi. Kyllä sieltä varmasti tulee jotain, kun saadaan vaan keksittyä. Ainakin, jos nämä tähän mennessä asti merkit pitää paikkansa. Niin jos samalla lailla jatkuu. Joo, hyvältä näyttää ja mukava seurata. Ja kiitos kovasti, että sait aikaa järjestettyä tähän hommaan. Ei mitään, mukava oli rupaatella. Joo. Sitten ei voi muuta toivottaa tulevalle kaudelle hyvää jatkoa ja hyviä ajoja ja kovia vetoja. Joo, kiitos. Kiitos.